Erittäin hyvää joulukuun alkuista iltaa ja tervetuloa mun puolestani K-City Market-tehtävässä yhteistyössä kolme rokalla jouluisen live-menyyn. Mun nimi on Aihisen Kape ja mun vieressä ehkä tällä hetkellä Suomen jännittynein, treenatuinen, kovin kokki Juhan Kurkela. Koska eikö niin Juhan, että tasan kuukauden päästä sulla lähtee kamat tonne Lyoniin ja sä lähdet siitä sitten 19. päivä tammikuuta, eikö niin? Joo, kyllä siinä ehtii ottaa yhdet hyvät unet vielä ja sit voikin taas pari päivää täristää ja katsoa tota, sitten vähän miten kisoissa menee. Niin. Lentokoneessa voi rentoutua, siellä ei saa kukaan sua kiinni. Kyllä. Mutta hei, totuus on se, että tänään me tehdään nollatilanteesta kolme ruokalle meny. Täällä on meidän Juhan Liida ja mä koitan mennä tuonne vähän reunempaa häpeämään ja auttaa Juhan ja siinä me saadaan tänään mahtava upea City Marketingissa tehdyssä yhteistyössä kolme ruokalle meny onnistumaan. Ja systeemi toimii niin, että me aloitellaan tänään glafutilla, koska se on tuolla kauiten uunissa, mutta me mennään tänään pääsääntöisesti, eikö niin Juhan, me mennään niin ruokalaji kerrallaan ja sitten näytetään ja pleitataan ne teille ja sitten muistakaa myöskin, että se tallennet on sitten heti nähtävissä tämän liven jälkeen. Mutta jos me ollaan kovia keittäjä, niin me ollaan tänään kello 18 valmiit ja päästään sitten lauantaina viattoon. Kyllä. Juhan voi olla safkahomman kanssa ja sitten me jutellaan ja läpätellään ja haastatellaan. Ja ehkä semmoinen tärkein juttu näissä liveissä on aina se, että please, olkaa aktiivisia tuolla chatissa, kommunikoikaa meidän kanssa sen chatin välityksen. Me saadaan, saatte kuulla jotain muutakin kuin Juhanin läppää ja mun turkulaisläppää, niin pistäkää tuonne chattiin kysymyksiä, kommentteja, niin mä kyllä sitten vastaan sinne. Mutta lähdetään siitä liikenteeseen, että ruvetaan tykittelemään glafutit, eikö niin? Joo, glafutit lähdetään liikenteeseen ja se voi kotona laittaa tuon pääruoan jälkeen uuniin, mutta me laitetaan täällä se tosiaan nyt heti alussa, niin päästään sitten näyttämään teille, että miltä se näyttää tuossa vielä sitten pääruoan jälkeen. Joo, ennen kaikkea kannattaa ottaa tämä HK Villeborossa ulkofile huoneen lämpöä temperoitumaan, niin saadaan se sitten vielä tuolla uunissa nopeammin kypsäksi. Ja laitetaan myös uuni lämpimään tai lämpeämään 175 asteeseen. Jes. Mutta lähdetään glafutisesta liikenteeseen. Mun glafutin kuluttaa valmiina. Kyllä. Vielä noista lihoista voisi sanoa sen verran, että ylipäätään kun ruvetaan kokkaamaan, niin aina kannattaa kokata. Liha kannattaa olla niin kuin temperoitunut liha. Että mulla on tämmöinen läppävertaus aina, että ihminenkin menee niin kuin lämpöisestä saunasta aina niin kuin meriveteen, kun se menee kylmänä sinne avantoon. Että ajatuksellisesti se, että ei tule lihaa sinne sitten sieltä ulos, se liha on saanut vähän rauhoittua siinä huoneen lämmössä työlaudalla tuossa uunikestävässä astiassa. Niin muistakaa ottaa se huonelämpö, ajoin se liha lämpimä. Ja sama kokkailussa, niin uuni kannattaa ajoissa laittaa päälle. Eikö niitä näillä kyllä sähkön hinnoilla, niin pitääkään vaikka yötä päivässä. Kyllä, meillähän se ei tunnu missään. Niin, kyllä, just näin. Haluatko sä Kape aloittaa vaikka tuosta vuokien voitelusta? Joo, yes. Joo, eli ihan voita huoneen lämpöisenä meillä täällä. Voidellaan niillä toi vuoka. Mä en muista mikä meillä on se aika, mutta glafutin vuoat, jos teette isommassa vuoassa, on vaikka kakkuvuoka, niin sitten vaan pidätte kauemmin sitä uunissa. Ja tänään me varmaan käydään vähän sitä glafutin konsistenssia, kypsyyttä läpi. Korjaa Juhan, jos mä väärässä, mutta miten raaaksi haluaa kautta uskaltaa sen jättää, tai pitääkö pidempään uunissa. Mä edustan tämmöistä häirintyä kokkikulttuuria, mä tykkään vähän raaasta marengista tai sillä tavalla. No, mutta mä oon ite vähän myös samaa mieltä, kyllä se niinku sellai, jos se on liian kypsä, niin sit se on ihan niinku mikä tahansa pannukakku tai uunikakku tai mikä. Et kyllä semmoinen vähän niinku hytinä tytinä tässäkin on, mitä haetaan. Mä voin lähteä sieltä laittaa näitä karpaloita tänne vuokaa. Eli ripotellaan tää vuo pohja täyteen näitä karpaloita, semmoinen tasainen kerros sinne. Noin. Käykö tää muuten mikä marja vaan? No, käy. Kirsikkahan on aika semmoinen niinku klassinen. Klassinen ja tämä karpalo nyt valikoitu tähän sitä myötä, että oli omasta mielestä semmoinen kaikista joulusin niin, marja, kyllä, mikä kyllä tähän voisi laittaa. Ja ne on nyt sulaneita vai onko ne No nämä menee tällä hetkellä jäisenä tänne. Että voi olla myös sulatettuja, mutta en itse kyllä mitään eroa näe siinä, että joo, miten se ei vaikuta mitenkään tuohon lopputulokseen. Ja karpalon konsistenssi on aika tommonen jämäkkä, siis on aika hyvä tuo, voisiko se on vähän vahamainen tuo pinta, se kestää myöskin sitten. Jep. Sitten tuo rakenne kestää tätä. Kyllä. Uunipelti oli tossa. No mitä Juha, kohta päättyy sun vajan kahden vuoden setupiksi päin? No ei se ihan kaksi vuotta ollut vähän päälle vuosi. Meillä valittiin aika myöhään Suomen edustaja tuossa viime kerralla. Niin
Paljonko hintaa koko kolmen ruokalin kaikilla aineksilla, mitä käytätte? My god, mikä kysymys. Kyllä, pakko sanoa, että en kyllä ihan tiedä. En ole käynyt nyt kaupassa hakemassa tossa, mutta ei tässä nyt ihan mitä mä voin sanoa? No tämä menyhän on tehty varmaan niin, että raaka-aineet on hyvin jouluisia, helppo saada. Ainakin kaikista K-Citymarketista tietenkin saa mut ajatukselle, jos me mietin, että siellä on silliä, punajuurta, maartisokkaa, possun ulkofilettä, niin mitä mä uskaltin, että neljän hengen ruokakassi voisi maksaa? Mä sanoin, että varmaan per ihminen se raaka-ainehinta liikkuu siellä varmaan 7-8 euron paikkeilla per syö, jos puhutaan niin kuin raaka-aineista. Kyllä. Että semmoista. Joo. Mut jatketaan eteenpäin. Ruvetaan lämmittää meidän nesteitä tuonne klafutikseen. Otetaan tänne kattilaa puodesiin kermaa. Loput kermat vatkataan sitten vahdoksi ihan klafutin kylkeen, mihin sitten oikeastaan Kape voikin seuraavaksi iskeä kiinni. Teekö mä sen? Joo. Very sitten good. Tulee tämmönen about desi vähän päälle. Häpäle desi maitoa vielä. Niin lähdetään sitä tällä lämmittämään. Eikö niitä klafuti on aika tommonen, voisiko sanoa, helppo, nopea. Massan voi tehdä vaikka edeltävänä päivänä. Eiks niin, että No voi kyllä, kunhan muistaa sit vatkata sen vielä sekaisin, että tossa mitä itse joskus tehnyt, niin huomaa, että se massa lähtee pikkasen siinä kyllä erottumaan. Mut kunhan sen muistaa sit uudestaan vatkata sekaisin, niin sitten on kaikki hyvin. Me käytiin täällä kova keskustelu, että onko sähkövatkaa vai mummovatka. Kyllä mä vedän mummovatkaa, mä leikseen. Kyllä sä vedät ihan mummolla. Sen verran vanhan papan pitää näyttää täällä, että lähteekö se vielä vai? Sähköhän ei ollut keksittykään silloin, kun sä aloitit kokkaamisen. Se on totta. Ja sitten tuli Gluben 95, tuli sitten, mä oon vastannut siihen. No mitä Juha nyt, 4 viikkoa aikaa ennen kuin sun kaman lähtee, paljonko niin reenataan, paljonko levätään? Henkinen valmennus, paljon puhutaan henkisestä valmennuksesta. Mikä sulla on nyt tällä hetkellä niin tuommoinen vireystila? Sano, nyt alatte vetämään kelloa vastaan treenaamaan. Joo, me ruvetaan nyt kelloa vastaan treenaamaan. Vireystila on, haluaisin sanoa, että ihan huipussaan, mutta aika haastavat tehtävät saatiin tuossa nyt viimeiset tehtävät. Aika paljon unettomia öitä saanut niidenkin parissa viettää. Ihan vain sen takia, että pakko miettiä sitä ja kehittää se tehtävä eteenpäin, mutta nyt ollaan aika hyvällä mallilla ja tosiaan ensi viikon ruvetaan treenaamaan sitä sitten ihan täysiä. Ja sulle jääkaappi tänne merikrottiin siellä, niin Adele valittaa kotona, että taas tätä merikrottia. Kuultaan, voiko se tehdä jotain muuta kuin merikrottia? Ei ole syöty onneksi laisinkaan merikrottia kotona. Mutta on mun mielestä niin hyvä kalakin, että siihen ei kyllä oikeasti, kaikki aina sanoo, että jotenkin niin kuin kyllästyy noihin raaka-aineisiin, että ei voi niinku enää syödä uudestaan niitä pitkään aikaa, mutta itse ei kyllä Miten sanoit se Pocuse d'Or, se on maailman tunnetuin, arvostetuin henkilökohtainen MM-kaupa, niin paljonko se on niinku sitä makua, presentaatiota, showta, PR:ää? Miten sä näet se sun oma suoritus, niin paljonko siellä sun suorituksen niinku takana sitä management, jos sä teet 100-pinnaisen ruoan, että se ruoka on niinku maailman paras? Niin voiko se silti jäädä toiseksi tai kolmanneksi? Paljonko siellä se on sitä kuuluisaa protokollaa taustalla? No, mä haluaisin uskoa sen, että se on vaan se, että ainut mikä ratkaisee siellä on se siinä päivänä, että miten kuinka hyvää ruokaa sä teet. Kyllä. Kuinka paljon duunia sä oot tehnyt ennen niitä kilpailuja, vaikka täällä kotopuolessa miettinyt kaiken niin kuin loppuun asti, etkä ottanut tai tehnyt yhtään kompromisseja sen suhteen. Että kyllä. Itään, koska jos sitä miettii sillä tavalla, että sitä ei voi niinku voittaa, että siellä on niinku etukäteen määrätty, että kuka siellä pärjää, niin eihän siinä ole mitään järkeä semmoiseen kilpailuun niinku lähteä. Kyllä. Joo, vegeversio tuolle lihalle. Mitä sä lähtisit Kape laittaa? Mä en ole hirveästi tommosia niinku vegeproteiineja esim. Käytä himassa siitä syystä, että ei oikein tuu No mun mielestä mä käyttäisin ehkä tuommoista isoa portobello-sientä, voiko tehdä enemmän maartisokkaa, voisiko tehdä joku maartisokkapihvin, kotimaiset juurekset, glaserattua, paahdettua kokonaista porkkanaa. Ehkä semmoinen sitten koko kasvisruokasysteemistä, että se pitäisi niinku miettiä, että mikä sen tilalle on tavallaan se niinku pääproteiini. Kyllä. On paljon niinku vegaani pääproteiini, mutta ehkä joku tommoinen sieni kautta juures. Paahdettu, krossattu maartisokkaa.
ja sen tota, vähän perunaa sidosaineksia, niin se tuli ihan loistava. Mitä mieltä sä oot kurpitsasta? Mulla on nyt ihan viime käden kokemusta nyt kurpitsasta aika paljon tullut tässä, että tota, sitä ollaan lähdetty työstämään. Laitteeko sä kurpitsaa tuohon? No vois laittaa. Kurpitsa ehkä meillä, niin kuin voisiko meillä huippukeitteillä, on jollakin tavalla varmaan saatu myöskin tämmönen overloaded kurpitsa, joo, sitä kurpitsaa tätä joka syksy teidän kurpitsasta. Niin tota. Kyllä. Mulla tulee tää tosiaan nyt tää Clafutiksen loput raaka-aineet tota, täällä kulhossa. Samalla aikaa kun tuo neste lämpenee tuon liedellä. Täällä on nyt 2 kananmunaa, puolisi sokeria. Laitetaan sinne, sekoitetaan sokeria, kananmunat eka vähän ja sen jälkeen laitetaan vielä vehnäjauhoa sinne joukkoon. Mausutaan vielä sit vanilja-aromilla sekä tota, sitruunakuorella. Vedäänkö me sitruunakuoret? Se tulee kyllä mulla tosta ihan aika hätäiseen. Että tota. Jos sä hämmentelet vaikka sitä maitoa ja kermaa siellä levyllä. Ja miten pitkä se on se kilpailumatka? Te lähdette sinne 19. päivä tammikuuta. Joo, siis kamat lähtee 17. päivä rekalla meidän logistiikkajoukkue lähtee siellä ajamaan sitten Via Balticaa tonne Ranskaan päin. Joo. Ja tota, me lähdetään sitten 19. päivä sinne perässä lentokoneella. Ja kilpailuthan on 22. 23. Meillä on 23. Joo. On meidän kilpailupäivä. Meillä on toiseksi viimeinen keittiö siellä, eli tota, ihan viime metreillä siellä, tai viime, tota, viimeisissä lähtöasetelmissa ollaan. Mutta siinä ei onneksi samalla tavalla se lähtöasema mun mielestä vaikuta kuin vaikka jossain niin autourheilussa. Että sille ei tarvitse lähteä paalupaikalta. Ei. Tota, miten suuri on Suomen tiimi? Paljonko se on niin jengiä? Se riippuu ihan miten se laskee, onko meidän tiimi se tota. Sitten tosiaan laitetaan tänne vielä puolteista teelusikallista tota, sitruunan kuorta joukkoon. Mä tästä vedän ihan silmämääräisesti, mutta kotona voi lusikan kanssa mitata sen. Suomen joukkue, niin se riippuu ihan miten se mittaa, onko joukkue edustaja, assistentti, valmentaja ja sitten Suomen tuomari. Niin. Vai onko joukkueesta kaikki muut, ketä siinä on ympärillä. Mä oon itse sitä mieltä, että kaikki, jotka on siinä, niin on joukkue. Eli kyllä meidän semmoisessa niin 10, 20 jäsentä ainakin niin on meidän joukkueessa. Että on se iso niin projekti. Sitten vielä sinne menee puolteilusuikallisen vanilja-aromin joukkoon. Noin. Mitäs kapojen jälkeen sitten? Malediiville lomalle tota noin kuukaudeksi ja kokkivispillä sä heität sinne sitten tota mereen ja sitten jotain ihan muuta, vaan onko suunnitelma selvillä ja mitäs kapojen jälkeen? Ei voi paljastaa. Katsotaan, ei oikein. Mahdoton sanoa. Tota, ihan jos rehellisiä ollaan, niin en ole ihan vielä täysin keksinytkään, että niin mitä ollaan tekemässä. Miten se voittaa? Mitä sitten? Tai kun sä voit, mitä kun voittaa sitten? Se on tota torille. Torille ihan varmasti. No niin, meillä on täällä tota jauhot ja sokerit ja munat, mausteet sekasi. Sitten voidaan alkaa sekoittaa tota lämmintä nestettä tänne joukkoon. Jos sä haluat vaikka kaataa siitä, voidaan tehdä tää tälläin kimpassa. Kyllä. Very good. Eli pikkuhiljaa. Pikkuhiljaa jo, ettei ihan kananmunat kokkeloidu tässä vaiheessa. Vähän niinku tekis vanukasmassaa. Tämähän on käytännössä niinku vanukas. Niin kyllä. Vanukas tää meidän tota klaputii. Eli jos tän tekee edeltävänä päivänä tai aika, sit vaan vispaa ja veivaa sen rakenteen tavallaan tasaisikin sileeksi. Että joo, ne jauhot tota tippuu tonne tota taikinan pohjalle, ihan niinku lettutaikinassakin niin sul käy se, että jos se seisoo liikaa, niin ne erottuu, niin sit vaan sekoittaa se uudestaan. Et ehkä semmonen, josta on parin tunnin live niin tavallaan semmonen, että aina kaikki ruokia ei tarvitse tehdä tähän 2 tuntiin runtaan niin livenä. Et voitte tehdä niin kuin etukäteen, taikinat voi tehdä valmiiksi ja voidilla ja muuta. Että mikä on kovin vaikein ruoka, mitä sä oot joskus aikoinaan tehnyt? Kysytään tuolla tätä. Mun vaikein ruoka. Vaikein ruoka. Mun vaikein ruoka, mitä mä ikinä tehnyt. Vaikein ruoka.
En mä oikein tiedä, se on vähän hankala, kun se on suhtkot kunnianhimoinen kilpailuhenkinen ollut aina. Mutta ehkä semmoisia, mitkä on ollut niin kuin ärsyttävää, mä muistan joskus, kun Dominikki meille tuli niitä merietanoita, niiden putsaaminen, renssaaminen ja ryöppääminen. Ja sitten joskus, kun tehtiin tommosia täytettyjä perunafondantteja, ne oli ehkä semmoisia ärsyttävimpiä. Mutta en mä tiedä, että kokkihomma on kumminkin loppupeleissä aika semmoista simppeliä käsityötaitoa. Mä oon aina sanonut, että sitten lätkässä tai kokkikeittiöstä, missä sinun asenne ratkaisee, että mä haluan tehdä ne hyvät raviolit, mä haluan tehdä hyvät klafutin, mutta jos niin kuin pääsääntöisesti nämä hommat alkaa niin kuin ärsyttää, niin sitten kannattaa ehkä miettiä siihen pelin edes jotain muuta. Että Kyllä. Klafutituuni. Klafutituuni, joo. Good. Aloitetaan nyt täällä Kapen kanssa varsilla. Meillä on aika tämmöinen laakee tämä meidän vuoka. Ja sitten katsotaan vähän, mitä se sanoo sen jälkeen. Että joo. Vähän vuon kookin kostoninkin riippuen se, että jos ei ole tommosia pieniä vuokia, niin voi tehdä tosiaan isommassa vuossa. Joo. Vuossa, kakkuvuossa. Ja siinä sitten se aika vaan määrittää. Se pieni semmonen niinku vanukasmainen tytinä siinä, kun on siinä klafutissa, silloin se on niinku valmis. Ehkä klafutin ehkä semmonen jälkiruossa semmoinen myös semmoisen kylmän ja lämpimän yhdistelmä, ehkä tämän jälkeen semmoinen juttu, että sinne tulee vähän vaniljajätskiin sinne muuta lämmin klafutin. Kyllä. Tuohon äskeiseen kysymykseen, niin kyllä itse täytyy sanoa, että kyllä kaikista haastavin ruoka, mitä on tehnyt, on kyllä ihan juuri ne, mitä tällä hetkellä tehdään. Ja, ei sen enempää kuin vähemmän se, mitä teet tällä hetkellä. Niin. Joo, kyllä. Ei siis tässä niin. Nämä, mitä tämä tehdään. Nämä on tarkoitus olla helppoa sinne kotiinkin, mutta ne, mitä siellä meidän treenikeittiöllä tehdään, niin ne on kyllä ihan varsin haastavia. No, merikrootti on tietenkin jokainen, jos on käsitellyt tai rensannut merikrootti, se on kumminkin yksi oma episodi, kun sä rensaat sen puhtaaksi ja valkoiseksi. Paljonko tulee merikrootista hävikkiä ja niin. Mikä se laatu on ja muuta. Niin Mutta siellä on kaikilla sama merikrootti, mutta sä et ole oma merikrootti, ne tulee organisaattorilla. Ne kaikki tulee sieltä paikan päältä, että missä saadaan käydä sitten valitsemassa ne sieltä. Joo. Pöydästä, mutta kaikki tulee kyllä sieltä paikan päältä, ne pääraaka-aineet. Kaikki muu me tuodaan sitten. Mukanamme. Eli tarkoittaa sitä, että siellä on merikrotit, kampasien pukat, sinisien pukat sekä sit kurpitsat ja kananmunat on siellä. Okei. Niin. Joo. Kaikki muut tuodaan täältä. Okidoki. Mitäs sitten? Sitten se lähtee tekemään meidän alkuruokaa. Eli siellä on alkuruokana silliä, punajuurta, siihen vähän ruskistettua voita, keitettyä kananmunaa. Aika tämmöinen kiva, raikas, joulunen alkuruoka. Joo. Pieniä semmoisia rosolivivoja ehkä siinä mukana. Vähän niin kuin rosolintei sinne päinkään. No ei sinne päinkään. Otetaanko me kananmunat? Joo, jos sä viitit laittaa vaikka veden kiehuu sinne. Ja sitten sen jälkeen, jos saisit tiskattua tuo kattila, mitä käytettiin tuossa äsken. Yes, chef. Eikö pidä sanoa yes, chef? Maailman ärsyttäviä sanoja. Ei muuten ikinä ollut mulla vielä noin ansioitunutta tiskaria. Eikö? Ei oo kyllä ollut. Joo, mutta odotatko sä näet laskun, hei? Loppu sunkin hymy siihen. Okidoki. Joo. Kananmunavesi tulee siinä. Kyllä. Mä aloitan näistä punajuurista meiltä täältä. Kannattaa ottaa muovinen lauta tähän hommaan, ettei toi puulauta ole sitten ihan likasena. Käviskö tässä toi säilykepunajuurit? No kyllä se käy. Mehän tehdään käytännössä aika sama asia. Kyllä. Niin. Tarkoitan, jos joulupöytä. Kokki on vaan niin tyhmä aina, sehän lähtee aina tekemään kaiken itse. No tulee parempaa, mutta tavallaan jos on iso joulupöytä, niin voi käyttää myöskin sitten säilykejuttuja. Kyllä. Ties muuten mitä? No. Fiksu olisi ottanut hanskat mukaan vielä tänne. No joo, kyllä ne sieltä sitä ajan myötä. Kunhan katot kisoissa vaan, että tulee mikrohanskat siellä, ettei sun vati mene ihan punaiseksi siellä. Niin. Mutta meillä on punainen vati. Onko? Oh, jouluteemalla. Yeah. Se on niin kauan lähellä tossa. Mites tuommoiset vadisuunnittelut, ja nykyään puhutaan paljon näistä 3D-muoteista, niin onko se niinku annettu tekijä, vai onko sä etsinyt siihen sulle designeria, vai onko Suomen organisaatiolla jo valmiit kumppanit siihen? No siis jos puhutaan vadista, niin vadissahan meillä on suunnittelija, joka suunnittelee sen ja katsoo sen, vahtii sen toteutuksen ja muu siinä ympärillä, että se vaatii ihan ammatti-ihmisen siihen, että saadaan se on kuitenkin aika monen niinku taideteos ihan itsenään, kyllä, se vaatii, sit, kun sen pitää vielä tukea sitä ruokaa, niin se on semmoinen dialogi sit siinä niinku
keittiön ja sen suunnittelijan välissä, että miten se niin kuin, sen tehdään taideteos, mutta se tehdään sen niin kuin ruoan ehdoilla kuitenkin. Kyllä, kyllä. Että se ei saa viedä siltä niin kuin mitään pois. Jos miettii vaikka joskus niin kuin aikaisempina vuosina joku, olisiko ollut Espanja, joka teki sellaisen vadin, mikä oli semmoinen iso kananmuna käytännössä, joo, missä sitten kaikki ruoka oli siellä kananmunan sisällä. Että se oli hieno vati, mutta ei se sitä ruokaa niin kuin tuonut millään tavalla. Niin joo. Se oli taideteos, mutta se ruoka jäi sitten niin kuin siinä. Ja paljonko siinä on sulla niin kuin mielipidettä tai sanomista, vaikka se on annettu, että nyt Juha tässä tämä vati nyt on ja näillä mennään vai miten se vuoropuhelu toimii sen designerin kanssa? Totta kai siinä siis on sanomista siinä mielessä, että se aloitetaan hyvissä ajoin ja luodaan moodboardia ja mietitään yhdessä, että mikä voisi olla semmoinen. Ja sitten totta kai sen pitää myös kuvastaa sitä, mitä itse haluaa tehdä. Kyllä. Mutta kyllä myös se on yksi, mikä on oppinut, on se, että silloin kun ammattilaiset tekee jotakin, niin siihen ihan hirveästi kannata lähteä siihen niin väliin sohaamaan. Mielipiteitä voi sanoa, mutta niin kuin loppu. Kyllä se on. No mä oon vähän samaa mieltä. Musta tuli 2010 Savoin päällikkö. Silloin mä ajattelin, että puutarhuri on puutarhuri ja putkimies on putkimies ja kokki on kokki. Et mä en niinku ala siellä niinku sitten niinku lamppuja vaihtaa tai säätämään Savoin kattopuutarhaa. Kyllä niinku musta ammattilaiset tekee niitä, mihin se on palkattu. Ja silloin sä osaat keskittyä siihen omaan duuniin, missä olet parhaimmillaan. Kyllä. Ja sitten tommonen suunnittelijakin, tiedätkö se ymmärtää jotain asioita, mitä itse ei edes taju miettii. Kyllä. Miettii. Mutta joo, sit jos puhutaan noista muista niinku suunnitteluista, vaikka ruoan suunnittelu, kun puhut niistä 3D-mallinnoksista ja muista, niin siinä kyllä sit on ihan saanut täysin uuden taidon opetella itse, että mallinnan kaikki muotit ja muut, mitä käytetään tuossa meidän ruoassa. Ja itse olen ainakin aina ollut varsin tommonen niinku hyvä käden taidoissa ja piirtämisessä ja semmoisessa niinku hahmottamisessa. Kyllä. Siinä mielessä niin itselle mieluisaa ja helppoa hommaa, tai ei helppoa, mutta helppoa lähteä siihen oppimisprosessiin mukaan. Tuolla on kysymys, ja tämä on varmaan kaikilla mennyt pieleen, niin jokainen varmaan kinuskikastikki, jota syntynyt erehdyksen unohduksen kautta. Ehkä mulla on semmoinen vakioläppä, mitä mä kerron 2003, kun mä olin Dominikin keittiömestari, niin silloin meillä oli listalla pekonipyre. Ja jokainen tätä blenderissä on se keskikannen, se muovimötti siinä, niin mulla oli se siellä joukossa. Mä ajattelin, että se on varmaan sitä pekonirusta, kyllä se siellä menee. Ja suurena mahtavana kahden miselinterin keittiömestarina, että ei mitään voinut myöntää Björkille eikä kumppaneille. Totuus oli kumminkin se, että se pekonipyre, klassiset sanat uusiksi meni, että siellä pekonipyre joukossa oli se blenderin muovikansi, että se oli sitten vaan uudet pekonit kiehumaan ja siitä sitten, että kyllä varmaan jokainen on ammattikeittiössä tehnyt virheitä ja se on ehkä tämän ammatin ehkä semmoinen paras suola, että joka päivä pelipäivä opitaan ja kehitytään uutta, että suolet ja sokerit mennyt sekaisin, mutta mä oon kerran munannut siis tommosen. Pekonipyre on mennyt mulla uudeksi. Kerran vaan. No kerran vaan. Okei. Okay. Muista ei puhuta. Joo. Oliko 8 minuutin kananmunat, oliko se niin? Muistatko joo, oikein? Oli 8 minuutin kananmunat. Itellä on tällä hetkellä, kun noit kehittää noita kisaruokia, niin välillä tuntuu siltä, että enemmän menee pieleen kuin onnistuu. Niin. Onnistuu, mutta se on tietenkin, että siinä kun tavoitellaan niin kuin täydellisyyttä, jotain, mitä ei ole ikinä mahdollista edes käytännössä tavoittaa, niin siihen ei käytännössä mikään riitä. Millaisia, silloin kun on reenikausi niin kuumimmillaan, niin millaisia tuntimääräisiä teet niin viikkotasolla tuohon harjoitukseen niin fyysistä kokkaamista? Fyysistä kokkaamista on mahdoton sanoa, kun se päivässä voi olla niin paljon kaikkea muutakin. Että niin. Välillä, se on, mä oon itse sitä mieltä, että välillä, tai oikeastaan, että yleensä ei kannata lähteä aloittaa tekemään jotain, jos sulla ei ole niin kuin valmis suunnitelma, niin, mitä sä lähes tekee. Kyllä ne semmosia niin kuin keittiöllä semmosia 10-tuntisia päiviä siellä tehdään, mutta välillä ne sattuu kyllä sitten menee pidemmäksikin. 5-6 päivää viikossa. Niin. Joo. Kyllä. Ja sitten kun sä sanoit, että alatte tekemään kelloa vastaan, niin paljonko se kello on sitten aikaa? Siellä on 5 tuntia ja 30 minuuttia kokonaisaika ja siinä pitäisi saada kaikki sitten aika lailla nollista valmistettu. Mitään ei saa sellainen valmiina viedä punnittuna ja mitattuna saa maitotuotteet YMS tämmöiset viedä, mutta kaikki muu on sitten kyllä niin kuin tehdään siellä paikan päällä.
Sitten johtaja Kurkilla tarvitsisi 8 minuutin kello. 8 minuutin kello. Sä oot tottunut kellottamaan tässä viimeiset 1,5 vuotta. Oikeastaan Kallehan kellottaa meillä aina, että... Sä vaan vedät. Niin. Aika hyvä tilanne. Sä vaan vedät. Joo. Kalle huutelee sieltä sitten. Joo. Mä laitan kellon sulle nyt pyörimään. Mä rupeen sitten valmistamaan tätä neurta täällä. Ne on leikattuna kattilaa. Meillä menee sinne vielä sitten sokeria sekä omenaviinietikkaa ja vähän mausteita. Laakerilehteä ja maustepippuria sekä vettä. Very good, very good. Ja klafutikello sanoo mitä? 5 minuuttia. Miltä se näyttää sun mielestä? No musta ei näytä miltä. Ei miltä. Onko se uuni päällä? Oh. Hyvä. Sehän on muuten, jos mikä on niin kuin pahin virhe, mitä keittiössä tehnyt, se, että jos uuni ei ole päällä. Niin. Niin. Sitten ei tapahdu kyllä yhtään mitään. Joo, se on hyvä. Ai 5,5 tuntia. Joo. Ja siinä sitten juodaan muutama pullo vettä ja vissuja ja kerkisi kaffetta vetä ollenkaan. No kyllä siinä kerkee vettä juomaan, mutta en mä se hirveästi kahvia. Niin. Kahvia siinä vedetään. Et se on sit, kun se kofeiini lähtee sitten niinku lähtee ainakin itsellä on semmoinen, että lähtee kyllä niinku kädet helposti sit vähän tärisee siinä ja kyllä me pyritään niinku sokerit sinne vielä. Sekä sitten ihan vettä. Kyllä me niinku pyritään sellaan ihan veden ja hyvän aamupalan voimilla mennä siinä kisassa. Niin ehkä siinä on niin kilpailumoodin jännitys päällä, että siinä ei varmaan hirveästi kerki, mikä nälkä tulee, mutta ei siinä ole mitään, oteta mitään sokeria, energiaa, että sä saat niin transsitilasta vetse veden voimalla vai? Niin, no siellä on semmoinen, kun aikaisemmin siellä on otettu kyllä vielä muutama maustepippuri sinne joukkoon ja sitten vielä laakerilehti. Kyllä siellä siis aikaisemminhan siellä on kyllä jengi vetänyt kaikkea välipalapatukkaa ja tämmöistä ja muuta. Mutta kun siellä on se huijaaminen ollut aina, kaikki aina koittaa vähän niin kuin huijaa ja venyttää sääntöjä, niin okay. Siellä on ollut tosi tarkka semmoinen, että mitään valmista ei saa tuoda. Että sä et saa sitä välipalapatukkaa ottaa sinne keittiöön, että se on valmis tuote. Ai Dexalburgissa on valmis kirkas kanaliimi sitten, että jengi on tuonut omat juomaan. Että siellä se on, siis kyllä sitä on nähty ja useammin kuin kerran. Vähän vielä laitetaan suolaa tonne meidän keitinliemen joukkoon. Joo, hei, hyvä kysymys, hyvä Pirkko. Mä en osaa vastata, televisioidaanko se mielellään suorassa lähetyksenä. En osaa sanoa, mistä se näkee livenä. Aina sen jostain näkee livenä, mutta älkää kysykö muuta, please, mikä nettisivu se on. Että mä osaan onneksi vastata tähän kysymykseen. Televisioidaan, ei Suomessa, mutta televisioidaan 5 maassa suorana lähetyksenä sekä sitten striimataan osoitteessa bogusdoor.com. Kyllä. Ja sitten myös YouTubeen tulee ainakin koko setti vielä sitten jälkeenpäin katsottavaksi. Joo. Ja sä kun oot toiseksi vikassa keittiössä, siinä on sitten koko työpäivä, siellä on bogusdoor live päällä. Joo. Keittiössä, teidän ammattikeittiössä tai mun keittiössä tai missä ikinä ootkaan noissa teidän, että se on koko päivä päällä tavallaan se live siellä, että se seurata. Joo, se on itsekin aikaisemmin, kun sellainen ei ole ollut vaikka kisassa mukana, mutta on sitten niinku ollut kiinnostunut, niin on kyllä aina sitten koko työpäivän seurannut sitä. Joo, kyllä. Kilpailua. Ja siinä saattaa mennä sitten just nämä sokerit ja suolatkin sekaisin, että ehkä pahimmat virheetkin olisi aina käynyt just oikeastaan bogusdoori alla, kun niin. Hirveästi seuraa ja katsoo, mitä siellä tapahtuu, eikä ihan keskity se omaa sitten työntekoon. Kyllä, kyllä. Klafuti ei sano mun mielestä vielä mitään. Mä en tiedä, mitä sun kello sanoi sinne, mutta tää on ihan vielä... No kiikun kaaku. Ei ihan vielä. Ei ihan vielä. Joo. Laitetaan hei meidän kelloon vähän lisää aikaa, niin eihän siinä muuta. Jes. Haluatko sä, Kape, lähteä vaikka sit maustaa tätä meidän creme freshia? Joo. Eli ihan vaan kulhoa, ripaus suolaa, musta pippuria. That's it. Yes. Vähän voidaan vatkata. Very good, very good. Semmoiseksi, ettei ihan valahda lautasella. Joo. Mä lähden hienontamaan tätä meidän punasipulia täältä. No mites pidäks sä, onks sulla mitään jouluvapaita treenejä vai onks sä nyt sitten sä meet treenikeittiöön ja sun joululajaa siellä sitten vai?
No joo, no siis meillä tuli toi toinen tehtävä nyt niin myöhä, että tota, me joudutaan kyllä Ainon kanssa pitämään Ainon assistenttini kanssa siis aika tota, lyhyt joulu, että tota, pakko vaan niin sanotusti takoa, kun rauta on kuumaa. Joo, joo, niin se pitää. No joo, tuolla on klassinen kysymys tuolla tuota ruudussa, niin jos on olemassa keittäjä, kenelle ei ole tullut tikkejä tai haavoja, niin mä en tiedä, onko ikinä ammattikeittiössä ollutkaan, että se on vähän sama kuin lätkänpelo, kun lähtee hampaita tätä tikkejä leuvossa. Niitä pitää tulla, niitä saa tulla. Mitä sun kädet? Ja tuota, no mä oon katon niin kauan ollut pois. Kyllä, niin sulla on niin paljon karvaakin jo tossa käsissä. Niin, mä oon niin vanha paksunahkainen sarviko, ei näihin tartu enää mikään. Niin. Mutta et, kyllä se ajatuksellisesti menee ehkä kokkien, jos nyt sellainen omakohtaista kokemusta, se on ehkä semmoinen meidän ammattihölmöys on se, että koska me lähdetään sinne tikkaukseen, mehän ollaan niin kuin uskovaisia tähän meidän työlautaan ja veitseen, niin me ei hirveästi sieltä biisistä lähdetä niin kuin pois. Että, mutta niitä pitää tulla, niitä saa tulla ja jollei tuu, niin sitten sit on aika... Mutta kannattaa välttää silti. No kannattaa välttää, totta kai. En mä sitä tarkoita, mutta kyllä niitä kuuluu tulla. Oliko tämä suola ja pippuri vai tuleeko sitruunamehu kanssa? Suola ja pippuri vaan. Joo. Mitäs kananmunakello sanoo? Minuutti 4-5. Ehkä tuommoisia, jos on joku joululahja vielä ostamatta, niin tuommoisia timereita kannattaa ostaa, sisälämpömittareita. Kyllä, timerit, sisälämpömittarit, kaikki semmoiset, missä niinku sä saat siis sun ruoan laitosta vähän ammattimaisempaa sillä tavalla, että ei tarvitse lähteä niinku arvuuttelemaan. Just näin. Sehän on iso, jos miettii, että mikä on ero kotikeittiössä ja ammattikeittiössä, niin laitekantahan on niinku suurin. Kyllä. Suurin tota, ero siinä, että sitä kautta saadaan niinku sitä varmuutta siihen tekemiseen. Ja kaikki vaatit, kun teette mureken massoja tai taikinoita, niin kaikki kannattaa laittaa vaan kautta. Se ei vaadi mitään muuta kuin se vaaka tohon ja punnaatte laitatte kaikki, niin tulee pommi varmasti tasalaatuisempi, parempi suoritus. Ja sitten kun se tulee se muistijälki tai näkö tonne, niin se on, tulee parempaa safkaa. Niin ja se vaaka maksaa 20. Kyllä. Et, jos on varaa heittää sit vaikka semmonen ihan karrelle palannut paisti tai kakkuun, niin kyllä on ihan varaa ottaa se vaakiin mun mielestä. Nämä punasipulit kannattaa sitten vielä kylmän veden alla huuhdella. Saadaan niistä vähän sitä sipulin kitkeryyttä pois. Krevressi siinä. Kananmunakello varmaan piippaa kohta. Ihan kohta, joo. Klafutit tulee tuolla. Klafuti. Ai tuotte sitten tuota, sun assistin kanssa tonttulakit päässä reenaatte siellä joulunpyhät sitten. Ja joo, meillä on oikeastaan joulu... Juotte ehkä joku välikylökin, niin siinä on teidän joululaulu sitten vai? Joo, meillä on joululaulut oikeastaan soinut siellä keittiöllä nyt. Okei. Okay. Ihan ensimmäisestä päivästä asti. Se on kaapi kananmunan kello. Kananmunissa semmonen ehkä huuhdelka ne aina hyvän juoksevan kylmän veden alla, se kuori lähtee paremmin ja helpommin pois ja kypsyminen lakkaa. Että tota. Jos on jääpalakone kotona, niin... No totta kai, jokaisella jääpalakone. Ei kai, mulle ei oo. Mä tiedän, että sulla on ei, varmasti. Ei oo mulla. Tota, eikö oo? Ei oo. Mä annan hetken siellä veden valua. Niin tota. Eikö se on niin, että suutarin lapsellahan ei oo kenkiä? No niin, se on. Ja kyllä mä sanon, mun kotona voisi tehdä muutaman kaappaus keittiössä jakson, varsinkin ne viikot, kun pojat ei oo mulla. Niin tota. Mutta tota... Tota, me lähtee tää punajuuri täällä nyt kattilas kiehumaan. Mä laitan 10 minuutin kellon sille päälle. Saadaan se kypsäksi siinä. Ja sen jälkeen voidaankin lähteä niitä sit siivilöimään. Miten kisa etenee käytännössä? Meillä on siis kisassa on kaksi tehtävää. Klassisesti siellä on aina kaksi tehtävää. Toinen on vatitehtävä. Tää taideteos, mistä puhuttiin sen suunnittelusta, niin tulee siis tämmöset isolta vadilta. Yleensä siellä on ollut lihaa, lintua, YMS. Nyt tehtiin pieni switch-up siellä organisaation puolesta ja siellä onkin nyt tosiaan merikrottia, eli tarjotaan tota, kalaa ja kalalisukkeita tältä vadilta. Toinen tehtävä on sitten lautastehtävä ollut klassisesti ja sielläkin nyt sitten pieni tämmönen tota, häröpallo heitettiin, jos niin voi sanoa, että tota, tehdään kolmen ruokalajin meny tämmöisiltä koulutarjottimilta lapsille suunnattuna. Koulutarjottimilta lapsille? Kyllä, kurpitsasta ja kananmunasta.
Focus d'Or. Muun muassa. Kyllä, se onkin, siinä onkin se haaste, että kuka niinku... Miten sä... Koska se on kuitenkin Focus d'Or, ne tuomarit ei ole lapsia. Joo. Siellä on kyllä lapsia mukana siinä tuomaristossa, mutta tuomarit ei ole lapsia. Ne lasten pisteet, mitä siellä, tai lasten se tuomarointi ei kuulemma vaikuta niihin kokonaispisteisiin mitenkään. Ne on vaan siellä vähän niinku hangaroundina niin mukana. Että miten sä sitten suunnittelet semmoisen menyyn, että se on edelleen tehtävä on mukainen. Mutta... Se on... No mä sanon tuohon jollakin tavalla kumminkin niin 10 vuotta rajusti kilpailijana, niin kyllä kilpailu pitäisi olla aina niin kilpailutuote. Et teemoja voi tehdä, hävikkiä voi olla, sitä tulee, mutta jotenkin se kilpailija tulee kumminkin sinne valmistautumaan tekemään elämänsä parhaan suorituksen. Niin kyllä tehtävänanto pitäisi olla jotenkin semmoinen, mikä sana, rehellinen, aito, että saat oikeasti tehdä sinne luovaa. Ja siis saadaanhan me tehdä, siis toihan on siis tossa nyt mun mielestä, tossahan saa päästä niin kuin luovuuden valloille, että miten sit ruuasta tekee niin leikkisää, että se edelleen on niin elegantti. Eleganssia löytyy sit ruuasta, mutta se, että se on se niin leikkisää, että siinä näkyy se lapsenomaisuus. Kyllä, kyllä. Että se on se niin kuin suuri haaste siinä, ja mun mielestä se on ollut ihan hyvässä ja pahassa haastava. Aika paljon ollut epäonnistumisia ja testannut kaikkea. Kyllä. Uuteen saanut sitä jumpata, mutta kyllä sitten taas myös, aina kun on tullut onnistumisia ja keksinyt jonkun fiksun nerokkaan jutun, niin oli ollut kyllä hyvä fiilis aina silloin. Joo. Lähden hienontaa vähän ruohasipulia vielä sitten meille tuohon alkuruokaan. Miten kun puhuttiin äsken tuossa meidän päkkärillä, niin kun meidän päkkärillä puhuttiin, niin tuommoinen, ennen ostettiin kokkikirjoja, käytiin paljon syömässä ulkona, nykyään Instagramen, niin miten kilpailukauden aika, mistä sä ideoit, että mistä sä saat fiiliksi sun ruokaa? No, kyllä se... Teillä on Focus d'Or WhatsApp-ryhmä. Niin, kyllä mä valehtelin, jos mä sanoisin, että tuommoiset niin ulkoiset vaikutteet jotenkin näys siinä, että kyllä semmoiset ihmiset, heitä katsoo ylöspäin sitten niin kuin ammatillisesti ja mitä tuolla saattaa vaikka Instagramissa just seurata, niin kyllä sieltä saat ottaa jo niin kuin jollain tavalla vaikutteita, mutta kyllä taas sitten myös koittaa etsiä ja luoda semmoista omaa tyyliä tehdä sitä, että se olisi sitten vähän eroais siitä. Onko olemassa mitään pohjoismaista yhteistyötä? Paljonko sä pidät yhteyttä Ruotsin nuoreen? Voiko jokainen omissa poteroissaan? Kyllä me pidetään yhteyttä sillä tavalla, että kyllä me niinku viestitellään. Ja varsinkin just kun tämä uusi tehtävä tuli ja vähän ainakin tuon Ruotsin edustajan kanssa päiviteltiin, että niin voi hemmettiä, että mikä tehtävä. Mutta ei me sen kummemmin. Että ihan hyvässä mielessä ollaan yhteyksissä ja ei ole mitään semmoista viikoittaista, niin viikoittaista pohjoismaista yhteistyötä. Mun mielestä jos miettii, kun Suomi on ollut tässä nyt kuitenkin sitten vuodessa toiseen aina vähän siellä niin kuin alta vastaajan roolissa ja kyllä muuta, niin kyllä mä näen sillä, että ei sitä, mä en näe, että miksi se olisi hirveän kiinnostavaa niille maille, jotka siellä pärjää, niin kuin ottaa niin sellainen mukaan siihen. Ja he tekee omaa juttuunsa ja he tekee sen hyvin ja he kehittää sitä heidän toimintaa koko ajan eteenpäin ja meidän pitää tehdä omaa juttuumme ja kehittää meidän toimintaamme. Kyllä. Kahta kauheammin eteenpäin. Ja sitä mun mielestä tässä koko ajan tehdään ja hyvin tehdäänkin. Niin katsojille, kuulijoille tiedoksi, mä oon lopettanut kilpailun 2010, että ehkä semmoinen maailman parhaat maan Focus d'Or tai maajoukkueessa ja Kalinari-tiimissä on aina Ruotsi, Norja, Tanska tullut mukaan. Kyllä. Ranska on hyvä totta kai, kun Paul Pogu on siellä, mutta maajoukkueita Ranska sitten ei ole, mutta kyllä Skandinaavian maat on kaikki, voisiko sanoa, että Islanti sinne mukaan vielä noihin karkeloihin, niin voisiko sanoa, me ollaan erittäin hyviä, eikö niin? Joo, jos kyllä siis niin koko maailmaa, niin Pohjoismaat noissa kilpailussa aika lailla, niin kuin, enemmän sääntö kuin poikkeus, että top 5. Kyllä. Välillä sinne heilahtaa joku mukaan ja sitten ollaan top 6:ssa niin kaikki Pohjoismaat, mutta niin kuin. Ja sitten on tietenkin näitä, että me voidaan aina keskustella tästä politiikasta, että Argentiina voittaa parhaan lihavadin palkinnon, eikö näin? Ja
No niin, mutta se on mun mielestä vähän turha keskustelu tai sellainen. Totta kai no siellä on sitten aina ihan sama juttu vaikka sitten näissä jalkapalloa maailmanmestaruuskisoissa ja jääkiekossa. Sielläkin on politiikka ihan samalla tavalla. Että, no mitä sä Kurkela sanoo näistä? Mitä sun kello sanoo? 2 minuuttia. Ai ja no se on. Pitäisikö me ei ottaa ne pois nyt? No mä kuule ottaisin ne pois. Se on semmonen homma. Mä annan ne hetki aikaa tuossa tekeytyä, niin katsotaan sitten se konsentti. Mutta sanoisin, että on nyt... Tää on niinku miumaan mukaan. Mennään siellä. Et se on niinku... Mehän ne syödään täältä. Mehän ne syödään. 2 ja 2. Mun pointti on siinä se, että kun puhutaan paljon niinku ruoalaitossa, vaikka pihvinpaisto, vetäytyminen on kaikki kaikessa. Niin nyt kun nämä karpaloklafutit tulee 185 uunista, timeri on mikä on, niin se tulee kuumasta uunista, se jää tuohon kuumaan ruokaan, niin se aika pitkälti myöskin vetäytyy se koko klafutin massa kautta taikina. Kyllä, jatkaa vielä kypsymistä jatkaa siellä. Vielä kypsymistä niin kuin paljon. Että ja kaikki uunit on erilaisia. Me tykitettiin nyt tuolta uunista, mutta kenellä onkin, millainen uuni kotona onkin, niin testatkaa sitä ohjetta ja miten raaaksi sä haluat jättää sen, miten kypsäksi sen vedät, mutta ei ole olemassa raamatullista klafutin kypsennysohjetta. Mutta sanon paljonko meillä oli Juhani nyt tuolla? Me oli siellä sanoisin tuommoinen 20 minuuttia. 20 minuuttia. 25. Tämä on aika hyvä tuollainen, tämä on niin kuin hyvä tämmöinen, näyttää niin kuin pannukakutaikinalta toi. Että erittäin jees. Mä laitan ne tuonne taakse jäähtymään, niin saadaan vähän tilaa tähän meidän showhun. Kyllä. Mikä muu seuraavaksi? Mitä jälkeen? Mä lähtee viipaloimaan silliä. No mä arvasin, että sä olet mun silliviipa, joo. Klafut itse. Tähän väliin olisi hyvä vitsi, mutta jätän sen kertomatta nyt tässä. Älä kerro lähetyksen jälkeen. Kerrota sun mielestä. Käydään se 8 jälkeen sitten läpi. Elikkä klafutit jäähtyy. Joo, maailmanlaajuinen kisa tiedoksi Focus d'Or. Jos katsotte tai tutkitte tai laitatte viestiä, se on kokkien henkilökohtainen maailmanmestaruuskapa ja maita on ihan ympäri maailman. En muista paljonko se sinne valitaan karsintojen kautta. Joo, loppukilpailuun valitaan 24 maata. Mutta jos mietitään sitä, että paljon siitä lähtee, jos mietitään ihan kansallisia karsintoja niistä asti. Kyllä. Niin kyllä siellä varmaan joka toinen vuosi sitä titteliä lähtee semmoinen 100 kokkia varmaan hakemaan. Sieltä sitten niin. Puolet karsiutuu pois johon kansallisissa karsinnoissa. Sitten on ne alueelliset karsinnat, Eurooppa, Aasia, Aasia-Tyynimeri, sitten Amerikat, Afrikka, siitä sitten vielä puolet karsiutuu pois. Ja semmoinen vielä se koko maailma karsita henkilökohtainen kisa, niin ehkä vielä semmoinen, että se on niin kuin minimissään 2 vuoden soppari. Että sitten kun sillä, että jos futiksen MM-kisat on 4 vuoden periodi, niin toi on aina, koska se järjestetään joka toinen vuosi, aina tammikuun muista sama viikonloppu on se skapa. Niin se on no aika lailla sama viikonloppu. Niin sellaista. Mitäs herra haluaisit tästä? No vedetään semmoista kivaa viipaletta, kyllä sä tiedät. Kiva viipale? Saanko mä päättää? Mä voin päättää vanhempana virkamiehenä, mä voin päättää. Kiitoksia Kurkela. Pizza kysymys. Itse tykkään pizzassa kyllä ohuemmasta pohjasta ja sitten myös siitä, että on vähemmän täytettä. Semmonen... Onko se sitä koulukuntaa vai? Eihän semmonen hirveen vetinen. Ei myöskään kuiva. Ja sitten ei tomaattikastiketta ei saa olla liikaa. Se pitää olla semmoinen ohut kerros siellä. Joo, mitä okay. Mieltä sä oot? No me vedetään tähän hetkeksi hyvät naiset herrat, semmoinen esirippu tai vähän. Eli te tiedätte, mä oon syntynyt pizzeria Dennis Linnankatu 17 Suomen Turku herra Rafkin vuonna 1994. Ja silloin Dennis toi semmoisen mix and match pizzan, eli meillä oli mega ohut pohja, iso lätty, super tarkka, että sitä itse tehtyä pizzakastiketta oli kaikki reunat täynnä ja super paljon täytettä.
ja vain ja ainoastaan, tota mustanemma emmentaalijuustoa siihen niin kuin päälle. Ja Dennis toi vähän tavallaan semmoisen kombon jenkkipizzaa ja napolia, mutta meillä oli tosi tärkeä se, että, tota, että siinä on niin kuin paljon täytteitä. Veikkaan, että joku sanoi, että toi ei olisi pizzaa nähnytkään. Ja mä sanoin, että se on tähän löytyy. Soittakaa Denniksen, jos haluatte tietää, mikä on oikea pizza. Mitähän löytyy, niin kuin pizzoja löytyy. Keksukurkilla tämmönen. Käy. Se on tota, täydellisen näköinen. Sori, mä oon täällä jaloissa. Kaksi vasuria muuten vetää. Kyllä. Häh. Pahoittelut, hyvät naiset herrat, siitä. Joo, kahden vuoden Bocuse d'Or setup se on sitten. Ja mikä merkitys on tämmöisellä jatkumolla, että nyt me ei tiedetä vielä Suomessa sun jatkajaa, eiks niin? Joo, ei tiedetä. Mutta tota, kyllä mä oon ite ollut sitä mieltä, että se on semmonen niinku pitkä oppimisprosessi, mihin kannattaa niinku, tai sellainen, mihin tulisi vähän niinku kasvaa tota sisään, että itekin on aloittanut ihan tosta niinku keittiöapulaisena tuolla tiskipiisissä silloin 8 vuotta sitten, kun Jämsenin Matti kisasi. Ja 8 vuotta sitten? Kyllä. Jaha, no sulla on koeaika päällä sitten ja sulla ei mitään hätää vielä. Että 8 vuotta sitten aloittanut siitä ja nyt siitä sitten niin kuin, tiedätkö, pikkuhiljaa nostanut tota vaikeusastetta ja nyt ollaan sitten edustajana. Mutta sanoisin, uskallan väittää, että kaikki mitä on niin kuin viimeisen 8 vuoden aikana itse tehnyt, vaikkei sitä saattanut päättääkään, niin on niin kuin systemaattisesti ollut kohdistunut siihen, että on sitten mahdollisimman valmis. Kyllä. Edustaa Suomea ja kilpailussa on muuten pääpalkinto. Mitä siitä voittaa? No kyllä siitä voittaa rahaa, mutta sanotaan näin, että se rahapalkinto siitä on verrattuna siihen vaikka kansalliseen sekä henkilökohtaiseen investointiin, että kuinka paljon sä niinku käytät aikaa ja kyllä. Välillä joskus omaa rahaakin ja muuta ja sitten just ne tota investoinnit, mitä sitten niin kuin yhdistyksien ja akatemioiden kautta tehdään, niin ei sitä siitä rahasta tehdä sitä kisaa. Että kyllä se on ihan tota, muu kuin maallinen omaisuus siinä mielessä. Niin. Mä sanon aina tuohon, kun mulle tulee uusia työntekijöitä ja harjoittelijoita ja muita, tai pidän luentoja ympäri Suomea, niin se ympäristö, mihin sä oot tullut kokkina tai muuta, niin se myöskin muokkaa sua jonkun verran niin kuin kokkina. Mä sanon aina, että hakekaa arvon oppilaat, tytöt ja pojat hyvin paikkoihin harkkaamaan. Mm. Että alemmas pääsee niin kuin aina, eikö niin, mutta hakekaa aina niin kuin huippumestoihin harkkaamaan, koska harjoittelijoista on aina pulaa. Ja siellä sitten tulee se jokapäiväinen J. Tamminen, tasainen ratkaisu, tuo ajoissa duuni ja muuta. Että sä oot, jos olet aloittanut keittiöapulaisilta tiskarista Matin ja Eeron tiimissä, niin nyt sä oot Suomen Bocuse d'Or kandidaatti. Niin, kyllä mä muistan, että se oli semmoinen siinä, kun näki vierestä sen, että millaisella niin kuin pieteetillä siellä tehtiin ja miten siellä niin kuin vaan kyllä haettiin sitä täydellisyyttä. Niin kyllä se teki semmoisen niin kuin 17-vuotiaaseen poika aika ison vaikutuksen, että niin. Okei, tätä ruokaa voi tehdä näinkin, kun aikaisemmin olin nähnyt sen, että tota vähän dekotille. Kyllä. Mä nyt pitäisi olla vähän kuulla dekotillia. Joo. Ollaanko me tuota alkuruokan vaiheessa? Joo, meidän pitäisi vielä se tuota, voi ruskistaa tuohon. Se on viimeinen homma, mitä me tehdään. Mä täältä meidän kattilan putsaa. Onko tuota tänä päivänä, vai taisin tuossa aikaisemmin kysyä, niin mites tuommoinen henkinen hyvinvointi, miten sitä pidetään huolta, jos tuntuu, että pää on ihan jumissa ja Bocuse d'Or-hommat niin ärsyttää niin suhtkot paljon ja tyttöystäväkin tiisee himas, kun sä et ole ikinä siellä. Miten sitten nollata tai pidetään breikki tai käykö se coachin kanssa sitten keskustelua, hei, että mulla on tämmöinen fiilis. Niin ehkä se on tärkein se, että pääsee tota vaan purkamaan tai purkautumaan niistä asioista, mitkä häiritsee. Että tota kyllä tämmöisessä aina tota, on suuret tunteet mukana ja niin. Voi tulla vähän draamaa vielä jossakin asioissa. Ja kyllä. Sitten niistä pitää vaan päästä keskustelemaan ja selvittää ne asiat. Ja välillä on sitten taas, jos ihan on pää jumissa, niin välillä on parasta laittaa puhelin kiinni ja laittaa ovi lukkoon. Ja niin, kyllä. Ihan olla ajattelematta sitä.
koska se on kumminkin se on kumminkin toi kilpailutoiminta, ehkä siinä se suurin juttu on se, että pää kestää. Kello käy. Niin, ja se, että kenellä pää kestää, niin sehän on niinku... Kyllä. Siellä on kaikki tota, ketkä siellä kilpailussa kisaa, niin osaa kyllä tehdä ruokaa. Että se ei... Tai ainakin olettaisi. Niin, kyllä. Se, että totta kai siellä on tasoeroja, mutta tota... Kyllä suuri on se, että kelle se pää sit siellä oikeasti kestää. Onko hyvistä kokeista paljon pulaa nykyään? No. On. Mitäs tuo uskalta kaunista? Onhan niistä, mutta tota... Niin, toivottavasti taas ala tästä virkistyy. Niin. Mä uskon, että jos on reilu työnantaja ja sähän on, mä en tiedä siitä mitään tota... Jos on reilu työnantaja, tarjoaa sellaiset olot, missä on kiva tehdä sitä duunia ja on maksaa palkaajalla ja muuta, niin kyllä mä veikkaan, että silloin saa niitä hyviä. Ja antaa mielekästä tekemistä, niin kyllä mä veikkaan, että silloin saa niitä hyviä. Niin. Se on, mä oon ollut tässä työnantajapuolella nyt vuodesta 2010 kautta semmoisessa asemassa, että omasta ollut yrittäjä ja tulosvastuullinen päällikkö, että mä oon palkannut henkilökuntaa, niin kyllä se työntekijäpankki on aika tyhjä tänä päivänä, että mä oon aina sanonut sitä, että meidän alalla mitään ei tarvi osata, mutta pitää niin kuin haluta, että jokainen tietää meidän alan palkat, työajat, kun voi sanoa työskentelyolosuhteet, kuumat keittiöt, et cetera, mutta kyllä tämä niin kuin parhaimmillaan on kumminkin niin kuin maailman seksikään ammatti, että me ravintola on täynnä ja me tehdään hyvät 4 ruokalaa, Cape Fix menyt menee 150 kappaletta lauantaita, se on sitä parasta euforia. Vähän niin kuin sä sanoit sitä kilpailusta, ei se raha ole sillä tavalla. Kyllä tämmöinen kumminkin uskonto riitti. Sä saatko tilaisuuden kuin tilaisuuden väännettyä rosterin mainospuheeksi? En vaan monta, mä haluan pääsi 3 kertaa, ja meillä on ihan tästä tuntiaikaa. Mutta pulaa niin kuin on, ja sitten mä sanon vielä, mä kontraan tohon sun, että mikä on hyvä työnantaja, niin se on hankala mulle, niin kuin, mitä mä tarjoan hänelle. Mm. Raaka-aineet nousee, nyt nousi vuokra ja muuta. Se on niin kuin semmoinen tuska mulle, että mä haluan sut töihin. No sit sä tuut siihen, että mä haluan tätä palkkaa. Kyllä. Ja voiko mä sit tarjota sitä? Niin se on ehkä semmoinen mulle työnantaja semmoinen niin kuin murhe, että pystyykö mä tarjoamaan sitä, mitä sä haluat. Niin kyllä, jos se on tiedän, palkkakin on kokeilla. Siis, eli samalla tavalla jos miettii, että vaikka ravintoloissa, että niin kuin se bisneksen kustannukset nousee, niin kyllä kaikilla sitten myös ihan elinkustannukset nousee, että se samalla tavalla pitäisi pystyä. Se on tietenkin sitten jossain vaiheessa tulee vastaan sitten se, että onko asiakkaat valmiit maksaa, vaikka jos korotat hintoja. Kyllä, mukaan, niin. on. Niin. Se on ensi vuoden alue ehkä semmoinen suuri murhe. Että Hei, ollaanko me niinku liian nopeita tai hyvä aikataulu, vaan ollaanko me tykitetty liian nopeasti ne alkuruot ja klafutit? Onko te ihan niinku jees, pistäkää kun peukkuta peukku ylös tai alas, onko kaikki all right? No sieltähän tuli monta vastausta. Hiljaisuus on myöntymisen merkki. Ellei pistetä kyllä. Vähän kovemmalle. Mä pääsin aikaisemmin saunaan. Joo. Tää voi pahtua. Voidaan kohta lähteä rakentamaan tätä meidän sillisalaattia tuohon lautaselle. Joo. Haluatko aloittaa? Joo. Mä vastaan tuohon yhteen kysymykseen, mikä tuolla oli. Meidän duunista, jos me katsotaan, että on 100 pinnaa tehdään duunia, niin meidän duunista varmaan semmoinen 80 pinnaa sitä pilkkomista, esivalmistelua, pyyhkimistä, tiskamista. 20 pinnaa sitä kivaa ja hauskaa, laitellaan vähän asioita sinne lautaselle esille, mutta kyllä semmoinen, niin kuin, jos me koko ajan, niin kuin näette Juho, niin meillä on aika systemaattinen tämä keittiö, me pyyhitään ja pestä ja kaikki paikat on koko ajan niin siistejä. Se on semmoinen klassinen kommentti, mikä tuossa screenillä äsken, että puhtaus on puoli ruokaa ja siitä me tullaan tuohon estetiikkaan. Niin joo, mä oon sitä mieltä, että kokki on siivooja, joka sitten siinä välillä tekee ruokaa silloin kun ehtii. Mutta muutenhan se on kyllä siivoamista ja tiskaamista. Täällä tosiaan voi paahtua, me haetaan semmoista tummasta kattilassa saattaa olla ehkä vähän hankala nähdä pohjalta, mutta semmoista pähkinäistä vaaleanruskeita väriä, ei ihan semmoista niin kuin, mitä yleensä vaikka ollaan totuttu ravintolassa me ehkä tekemään, että enemmänkin semmoinen niin kuin, voisiko sanoa ruotsalainen ruskista. Kyllä. Vedäks mä ekaksi? Vedäs sä ekaksi, näistä avaa se peli, avaa se peli. Niin sä katot ekaan, mitä vanha pappa tekee, joo. Älä kerro edelleen kotona sitä, ei mitään. No mä vedän tästä jonkun sitten. Oliko te nimi salatti? Joo. Älä nyt katso, mä vedän teatun. En mä katso. Aina pariton.
Sä tiedät aina pariton määrä. Sulla olisi Crefreshikin jossain, eikö sulla? Se on jääkaapissa jo. Korona-alue. Vastaa sä juontoon, tohon mä en tiedä mitä. Mitä siellä kysytään? Ruoanlaittokisoista, vaikuttiko korona siihen järjestettiin vai eikö järjestetty? Että kyllä se vaikutti tosi paljon niihin, että noi Bogusethan Euroopan karsinta, mitä silloin oli, siirtyi, olisiko ollut jopa useampaan otteeseen ja sama juttu kävi sitten ihan noille loppukilpailulle. Että kyllä ne tosi isosti vaikutti tähän meidänkin tekemiseen. Huomasi, ei pysty tekemään kahta, se jännittää, kun tekee tämä Suomen Bogusethan-kilpailun kanssa annoksia. Hei. Tämmönen old school turkulaisia. Tulee tommonen niinku hajautettu. Mä ajattelin lähteä niin tällaisella ihan tämmösen tieks. Niin, sä teet sen noin. Joo, niin. Okei. Okei. Okay. Sua kato tämmönen vanhat kädet, kun ne vapii. Se on helppo tehdä tämmöstä sotkuu, kato. Niin, voisit sanoa, että mä oon kumminkin yrittänyt tehdä tässä kauniin. Syödäänkö mennä tästä heti livenä sitten? Pitäisikö meidän laittaa ne tonne Ai niin, kuvauksiin ensiksi. Kuvauksiin ja ottamaan sitä, että meillä on kaikki muu ruoka valmiina. Mutta on myöskin kokkeja, ketkä ei hirveästi ole elämänsä aikana varmaan laittanut safkaa esille sillä tavalla, että jos mä katson vaikka sä tekit tässä legendaarinen paistopiisi Tapani Helin Savoissa, niin siihen ei se ole lämmännyt sitä ruokaa sen luukulle niin kuin iäti ajat, että tekee hyvän muun safkaa, mutta ei ole paljon niin pleitannut annoksia ikinä. Mm. Niin, mun mielestä tarvitaan ravintoloissa, tarvitaan ihan niin kuin jossain, tyhmä sanoa näin, nämä urheiluhommat ehkä enemmän sun heiniä, mutta niin urheilujoukkueessakin niin tarvitaan erilaisia niitä pelaajia sinne, että yksi on... Ai sä teet tuommoisen klassisen? No, tää on vähän niin kuin mun klassikkomeny nyt, joulunen klassikkomeny. Urkelaa. Anteeksi. Sä vedit tuommoa, okei. Mites toi Crefreshin homma sitten? Onks nyt sellainen, että ollaan mottipotissa? Mä vedänkö mä tuon keskelle semmoisen. Mä tarvitsen vähän reenata tätä hommaa tästä. Mä vedän tosta tommosen. Sulla on kaikki lusikat täällä. No ei sit tullu hyvää nyt. No mut ei se mitään. Mä peitän ne tillillä. Miten se sanonta meni, että... Mitä? Että kokki peittää virheet persilialla. Kyllä. Miten se jatkuu? Aihinen peittää tillillä. Niin. Eikö me kohti siirrytä tuonne pääruoan kimppuun? Kyllähän me siirrytään. Liha on tuossa temperoitunut hyvin huoneen lämmössä, niin se on ihan kohta valmis käyttöön. No joo, tästä tuli ihan hyvä, mutta tuo Crefreshi on vähän, mutta... No joo. Sä lähit pelleilleen liikaa. No mä ehkä vähän koetin olla tässä nyt joku tämmönen trendikäs turkulainen. No ei toi nyt huonoa. Ei. Tuo Crefreshi on nyt vähän tollanen, mutta... Sulla on hirveän vähän ruokaa siellä lautasella. Toi on joku viiden ruokalajin menu, alkuruoka, amuse. Mitä tästä voisi pyytää hintaa? 7 €. 12. No ainakin 20, se on noin nätisti laitettu. Niin, vähän. Pistääkö pikku pepper? Mihin tuo ruskistettu voi homma tulee? Se tulee lusikoida siihen päälle sitten. Mä ajattelin omaa laittaa tohon sillin päälle, se kivasti maustaa sen vielä sitten. Voinko mä laittaa ekana? Voit. Saat ekana valmis. Ei että. Ja lautanen on aika tää iso juttu myöskin. Mä kyllä oon aina tykännyt lasilautasista, mutta tällainen niinku... Omalla rahalla, omaa ravintola pyörittäjänä, niin... Joo, ei kyllä lasilautasia ostaisi. Oli juuri tulos, kyllä mä katsoin, että saaks näitä lautasia ja Laita kyllä reilusti tuota voita tonne. Mahtaako tätä jäädä sulle? Tässä tuli tämmönen voikeitto nyt tänne. Mut voiko ruskistettu voita olla ikinä liikaa, hei? No, kyllä sitä voi liikaa olla, mutta kyllä sitä aika paljon saa silloin olla. Toinen tehtävä koronan takia myöhään. Ei se tullut koronan takia myöhään. Mä veikkaan, että se tuli sen takia myöhään, että siellä vuosi vuodelta... Mennäänkö nyt kuvaukseen, hei? Sekunti.
aateloidaan tää vielä, kato tällä voilla. Äijä odottaa, että mun tillit nuukahtaa tää. Tommakin voi. Se on Instagram, meillä on yhteensä melkein kato 100 000 seuraajaa, niin tää pitää ottaa tarkkaan. Kyllä, sulla, mulla on 2000 ja sulla on 98 000. Joo. Mut eikö mulla tiiminä? Tiiminä. Voidaan tuon vielä. Se on pienestä kiinni. Se on pienestä kiinni, niin se on. Ai että! Eka vaihto aina tärkeä. Onneksi meillä on turkulaistuotanto, niin puhet pääsee zoomaamaan lähemmän. Ota lähikuva siinä. Kyllä se ruoka vaan on, hei. Hyvät tuli erinäköiset mun mielestä, eikö kyllä, niin? Kyllä, kyllä. Sä lähdit tuollaisen ravintolamaisella ja... Joo, mun piti just sanoa, että toi sun staili on hyvä joulupöytä. Share social food, eli voi tehdä niinku isommallekin vadille, että tota... Ja sit kyllä, voi laittaa kaiken vaikka. Niin. Ehkä tuonne, jos on ollut aateloille vielä joku tommonen hyvä mallasleipä, tumma leipä, saaristolaislimppu, niin siinä on tota joulupöydän alkuruoka parhaasta päästä. Joo. Erittäin jees. Hyvä kurkela. Mut joo, niin tosiaan, ei se sen takia siirtynyt, että tota... tai tullut myöhään se tehtävä, että olisi korona ollut siinä jotenkin seassa. Että kyllä se vaan ihan se, että kun se kilpailu vuodesta toiseen kehittyy eteenpäin, niin tota siellä nostetaan sitä vaikeusastetta varmaan, sanoisin, niin, että kyllä. Sillä tavalla, että tehtävät tulee myöhemmin ja niin. Sieltä tulee semmosia tosi haastavia tehtäviä. Sitten siinä myös tasoitetaan sitä pelikenttää tietyllä tapaa, että niinku, et niin. Mitä enemmän kaikille ei ole ehkä resursseja, vaikka lähtee 5 kuukautta ennen kisoja valmistautua siihen. Niin, kyllä. Että niin täyspäiväisesti kehittää sitä jollain 8 ihmisen tiimillä. Kyllä. Sitä, että sit jos tulee myöhään, niin se on kaikille yhtä myöhässä. Et sit se niinku, niin. Ja ne saattaa olla sitä mieltä, että se jotenkin tasoittaa, mutta kyllä mä näen, että ihan yhtä. Niin. Samat maat siellä edelleen niin. Ei ole mitään, sä et usko, että tulee mitään Rising Star uusia maita, että ei tule mitään futiksemmiksi Marokko yllättäjiä, että meinaanko mennä samoilla skandinaavisilla? Kyllä meinaanko mennä aika samoilla skandinaavisilla, että saattaa siellä olla joku 1-2 semmoista, jotka on ehkä ollut aikaisemmin siinä niin kuin toppitosen niin, hännillä ja saattaa sieltä sitten nousta. Välillä se vähän nyt paikat vaihtelee. Niin. Okei. Okay. Okei, lähdetäänkö me hei tuohon pääruoan pariin? Joo, yes. Anna tulla vaan. Joo. Vauhtia joulu vie, muistutaan, vaan namo kolmo ruoka. Joo, me tehdään sen takia... tehdään sen takia rauhassa, koska me tehdään nämä tallenteet, jotta pystyy tekemään tavallaan yhden ruoan kerralla. Ainoa poikkeus me tehtiin tuon klafutin kohdalla, kun se kestää olla jonkun aikaa uunissa. Mutta perusperiaatteessa, miksi me tehdään nyt vähän ne voisiko sanoa iisimmin, pikkasen slow motion johtuen siitä, me tehdään yksi ruokalaji nollatilanteesta alusta loppuun, pleitataan se, pam, ja nyt me tehdään toi pääruoka nollatilanteesta alusta loppuun, jotta pystyy helposti sitten sieltä tallenteen kauttamaan, katsoa aina vaikka ruokalaji kerralla, eikö näin? Kyllä, jos haluaa nähdä vauhtia ja vaarallisia tilanteita, niin sitten katsoo silloin tammikuun 23. päivä sitä Focus-striimiä, niin siinä kyllä sitten laitetaan vauhdilla. Niin, ja siinä on myöskin semmoinen sitten mun mielestä, että siinä pitää kumminkin elää hengessä mukana, ja se vaatii ehkä niin sanotusti tavallisilta katsojilta aika paljon se seuraaminen, mutta kyllä se lopussa sitten tulee actionia. Kyllä. Lähdetään täältä poistaa tosiaan kalvoja täältä porsaa ulkofileistä. Itse ainakin, näitä ei välttämättä tarvitse kyllä himas lähteä poistamaan, mutta itse mä aina kyllä poistan. Joo. Suurimmat kalvot, niitä on tullut niin paljon jo kaiken näköisiä kalvoja kaikissa pihveissä pyöriteltyä suussa, että niin, kyllä. Ei enää mielellään syö sitten niitä. Muistaa vaikka kauhulla muistelee, kun Fire grillasi jotain aina mökillä, niin oli niin. Aina semmoista yhtä. Kyllä. Vaikka elävästi muistan semmoisen, mille naureskelee edelleenkin, niin oli valkoista parsaa, oli Fire ostanut himaa ja sitten se sitä siinä keitti ja se mietti, että ei helmetti, että miksei tää tuu tästä niin kypsäksi. Kypsäksi silloin ei itsekään tiennyt, mikä se juttu siinä oli, mutta nyt myöhemmin tiedät, eihän se kuorinut niitä laisinkaan. Okei. Vedettiin siinä kuorillista valkoista parsaa sitten ja
No se ei ehkä ole ihan paras mahdollinen. No ei ollut, ja hän hymäili, että onpa hyvää, ja mietti, että onpa jännä rakenne, että kyllä ne tölkkiparsat on parempi, että ei ole näin kovin. No parsoissa on tietenkin se, että vihreässä parsoissa, ehkä semmoinen yleissääntö, minusta on helppo kertoa niin rajuut ohjeet, että kaikki parsa kuoritaan, on se vihreä tavalla, kaikki parsa aina kuoritaan. Poikkeus on sitten vihreän parsan kohdalla, voidaan mennä semmoisen koulukuntakeskusteluun. Jos te saatte hyvää, upeata, tuoretta, kotimaista vihreää parsaa, pääsääntöisesti aikajana menee niitä juhannuksesta noin 4 viikkoa taaksepäin, saa kotimaista vihreätä parsaa. Alkaen ehkä sieltä on äitienpäivästä. Sitä ei tarvitse kuoria, koska se on niin hento, pehmeä, jopa tuo hernemäinen maku, niin sen pikkasen pyöräyttää pannulla vointa oliivin kautta, se on sellaisenaan niin syötävä. Mutta semmoinen yleissääntö on, että kaikki parsa kuoritaan ja piste. Vihreän parsan keitto on aika semmoinen vaikka 4 minuuttia, valkoinen ehkä tuossa 8. Riippuu paksuudesta. Eikö me kapea säästetä nämä tähän liemi nousi sitten huomenna? Tehdään. Tänä päivänä paljon käydään hävikkikeskustelua. Mä siihen, kun joudun jollakin tavalla aina vastaamaan, kun me suomalaiset, me tehtiin kauppaksessa semmoinen ohjelma, missä me käytiin hävikkijakso, niin me tehtiin sen MSUan semmoinen kuvaus siellä se biojätteen polttolaitos, niin kun sinne tulee 3 rekka-autoa, niin 1 rekka-auto on täynnä syömäkelpoista ruokaa. Niin kyllä me suomalaiset, me voitaisiin vähän suunnitella funtsia, tehdä ruoka kautta kauppalista, jotta me hävikki paljon pienenisi. Sitä kautta tietenkin kukkara pysyisi paljon paksumpana. Mitä sitten? Kyllä onko pikku punkku? No, haluatko kaataa meille? Mä voin alkaa leikkelemään näitä maartisokkiä, saadaan ne tonne. Joo, tämmöisen vanhalle mieleen, että lauantai-ilta kohta ne kylmä pienet punkerat otetaan. Joo. Etikö sä meille se uunipelti, onko se uunissa edelleen? Joo. Oi. Teikö me virheen? Nyt meidän käy, nyt meidän käy hassu, se meidän käy, et munannu. Sanot huonot ohjeet. Anteeksi. Mitä? Kokkihan harvo virheitä tekee. Mennäänkö tuolla? Mennään sillä. Eikö, mennään sillä. Pikku punkero siitä. Tätä tosiaan. Ai että ne narkkaus siinä. Pienet. Jätä tämän auton tuohon. Easy Parkit rullaa sitten siellä. Ei mulla autoa. Ai no, tuut mun kyydissä sitten. Mä otan vähemmän tätä. Viimeksi mä olin tää pitää muuten kokkikulmassa parkkisakot. Katsotaan miten mun tänään käy. Jos siinä on parkkisakko, sitten en ainakaan ajaa kotiin. Herra Kurkela, tuu voitolla kotiin sitten. Nähdään torilla. Tähän pyritään. Kuukauden päästä. Joo, sit me lähdetään tosiaan leikkaamaan näitä maartisokkia täällä vähän pienemmiksi. Saadaan ne tuolla uunissa sit nopeammin kypseksi. Kape vois ottaa... Käykö tämmönen ritilä homma? Saatte leipipaperita ottaa tähän. Joo, laita vaan. Kape, sä voisit vaikka sit rupee noita omenia kuorimaan. Very good. Kotonakin kannattaa, jos on joku kaveri siellä, jolla pysyy veitsi kädessä tai edes vaikka kuormaveitsi, lapsi yms, niin ottaa mukaan siihen ruoanlaittoon. Ei kannata liikaa pitää mukana, ettei käy niin kuin mitä itselleen, että sitten vaikka tykästyy siihen niin paljon, että lähtee tekemään sitä ammatikseen. Että. No joo, mutta kyllä mä sanoisin ehkä siinä, että ottakaa se koko jengi sinne keittiöön vaan mukaan ja jakakaa sitä tehtäviä. Ehkä semmoinen, jos nyt on vaikka 2 ihmistä, semmoinen 50-50 mentaliteetti on aika kiva. Toinen tekee, toinen siivoo. Koska eikö niin se siivominen, niin kuin sä sanoit, että mitä sä että kokki on niin kuin siivoo, eikä silloin tällä tekee vähän ruokaa siinä. Niin. Kyllä. Meillä on ainakin kotona, me on molemmat ollaan kokkeja, niin meillä on kyllä, pyritään siihen, että jos toinen tekee ruokaa, niin toinen kyllä sitten siivoo ne jäljet. Kun sitä saa kotona, sitä saa niin kuin päivittää aina töissä kuitenkin siivota omat jälkensä, niin se on kiva, että voi sitten vaan tehdä sen ruoan ja toinen siivoo. Hei, mitä mä kuutiota, mitä mä teen? Shoot me. Joo, lähdetään semmoista, tämä on aika saman kokoisia, mitä näistä tulee täällä. Tämmöistä peukaloa, mun peukalo on tämän kokoinen, sulla on okay. Vähän isompi. No mulla on vähän isompi ja karvasempi. Ehkä puolikkaa peukalan kokoinen. Very good. Klafutia meillä on periaatteessa niin kuin valmiina. Kyllä. Possu siellä, nyt tehdään lisäkkeitä siihen ja sille olikin niin kuin valmiina. Kyllä. Laitetaan nämä aluksi uuniin paahtumaan, sitten me lähdetään paistamaan tuota possua tuossa pannulla. Ja se, sillä aikaa, kun se possu kestää uunissa, niin viimeistellään loput tähän meidän pääruokaa ja se on siinä. Very good.
samankokoista kuutio kuin sä vedät. Joo. Käykö tää, onko tyytyväinen? Kyllä. Täydellistä. Sä oot ennenkin leikannut. No aika vähän nykyään enää, mutta kyllä mä niin kuin... Joskus silloin. No oma niin kuin, kyllä mä väitän, että kyllä mä omat työtuntini on tehnyt. Puhuttiin niistä pitkistä päivistä tuolla meidän päkkäri. Kyllä mä ne omat työtuntini on tämän suomalaisen gastronomian tehnyt. Että mutta... Joo, mä maustan sit nää maartisokat tästä. Laitetaan vähän öljyä sinne. Sekä sitten musta pippuria ja suolaa. Mä tykkään itse laittaa kyllä pippuria niin kuin ihan kaikkeen. Joo. Mitä sä oot mieltä? No kyllä koulukuntakysymys, kyllä niin kuin keittäjien, jos me sanotaan top 5 mausteet, meillä on varmaan suola, puhdas merisuola, musta pippuri, valkosipuli, timjami ehkä voi, mutta tavallaan mä oon aina käyttänyt niinku mustapippuria myllystä, peruspuhdasta merisuolaa ja sitten se raaka-aine saa puhua sen tuotteen niinku tästä. Kyllä. Et mä en hirveesti noitten maustetahoneen perään niinku osa tota noin niin. Sitten laitetaan vielä pinjansiemeniä tänne maartisokkien joukkoon. Pahdetaan ne samalla tuossa samaan aikaan pellillä, niin säästytään tiskeiltä. Ne ei siinä... Kiitos. Ei mun ei tarvitse tiskaa, hyvä. Kiitos. Joo, kiitos. Kyllä. Pääset aikaisemmin lähteä. Kiitos kurkella. Kiitos ja mä arvostan. Pikku. Pyöräytys vedetään. Mausteet menee tasaisesti. Riittääkö noin sulle? Kyllä riittää. Mennään siltä. Okidoki. Sitten ei muuta kuin maartisokat uuniin. Maartisokka tänä päivänä, jos mä laitan silmät kiinni ja funtsin, niin aika harva enää kuori maartisokkia. Teette sitä keittoa, sosetta, pyret. Ja kyllä pääsääntöisesti ne käytetään aina tuo kuorineen päivinen. Kaupassa ne melkein aina myydään pestyinä, en ole sitä myötä käyttövalmiita. Voi niitä vähän huuhtaista vedellä, jos siellä joku tavalla multakokkare on, mutta niin kuoressa on paljon makua, paljon konsistenssia. Jos te teette vaikka kuorella sen paahdetun maartisokan keiton, se keitto on paljon riittosampaa kuin semmoinen tavallaan veteen keitetty kuorittu maartisokka. Mitä mieltä sä oot muuten mustapippurista, että pitääkö se niinku paahtaa ennen käyttöä? Mä ite aina oon tykännyt paahtaa sen. Ja sen lisäksi kyllä mä käytän, että käytän kyllä niinku aina nykyään niinku Delicherry-pippuria. Just tämmönen vaikka tää Santa Marian tää valmis kaupasta saatava mylly. Tää on hyvä. Tähän voi muuten täyttääkin uudestaan. Että... Joo, mustapippuri. Vesi, suolakeskustelu on aina semmoisia keskusteluja, niistä taas yhden saunailan aina aika, mitä pippuria käytät, paidettuna vai ei. Että se on ehkä semmoinen, voisiko sanoa semmoinen tottumiskokkikysymys, mitä sä käytät. Mutta ehkä aika harva keittäjä käyttää valkopippuria. Että kyllä me käytetään noita mustapippureita pääsääntöiksi. Niin. Joo, kyllä. Ja täällä oli sillilautoja. Kasvissyöjä. No mä sanoisin kasvissyöjälle, tänä päivänä paljon käytetään niin kuin noita korvikkeita, onko se sitten seitania, onko se tofua. Mä sanoisin niin itse tämmöisenä demokraattisena sekasyöjänä, että se vaatii pikkasen enemmän funtsimista ja suunnittelua, jos on vegaani kautta kasvissyöjä. Mutta kuten sanoin, joulupöytä, mä edustan joulupöydissä tämmöistä perinteistä kulttuuria. Mä uskon semmoisiin asioihin, että tehdään puhtaista, tutuista, kotimaisista raaka-aineista mahdollisuuksien mukaan hyvä ravitseva joulupöytä, niin mä en näkisi sitä mitenkään semmoisena megaan niin kuin ongelmana tai juttuna. Et ehkä enemmän semmoista fiilistelyä ja reseptipankin katsomista mitä mä voin tehdä. Että olisi erikoisruokavalio, allergiaperheissä mä sanon aina niin, että
kun te menette sinne kasvis- ja vihannessyllyyn, nähkää se mahdollisuutena, eikä niin, että my God, tota mä en voi syödä, tota mä en voi syödä, vaan se, että lähtekää voittamaan se peli, älkääkä murehtiko sitä. Niin, jos miettii vaikka sitä, että miten niin itse vaikka ravintolassa aina ärsyyntynyt siitä, että on tullut yllättäen kasvissyöjä syömään, niin sehän on ärsyttävää sen takia, kun se on hankalampaa tehdä sitä. Et just sitä, kun puhut siitä niin miettimisestä, niin se vaatii niin miettimistä. Kyllä. Että, tota... Mutta me ollaan ainakin, niin, kuin, niin mä en sano sitä roster nyt sitten enää, kun se on mennä mainoksi. Niin, tänä päivänä myöskin ravintoloissa me tehdään ruokalista sen mukaan. Siellä on pääsääntöisesti melkein kaikki ruokaa, gluteenitonta, laktoositonta. Ja aina... Pystyy kääntämään sitten. Pystyy kääntämään. Hmm. Ja sitten meillä on vegaaniruokia aina listalla menystä alkaen, jotta sillä hovimestarilla on helpommin touhua tehdä siellä pöydässä. Kyllä. Jes, meillä on hiiliteräspannu täällä. Ja mulla on punaviini, hyvä kurka tää etenee. Kotsperipannu E.A. Ahlströmit lämpenee. Annetaan sen rasvan lämmetä siellä. Me ollaan porsaan ulkofileet suolattu, maustettu pippurilla. Vähän voidaan painella sitä tuohon pintaan. Seuraavaksi ihan vaan sit paistetaan niihin hyvä pinta. Ja sitten lyödään ne uuniin tuonne möllöttämään artisokkien kanssa. Ja odotetaan, että ne on valmiita. Kyllä. Mun, en tiedä mitä sä oot mieltä, mutta mun koulukunta menee niin, että aina pääproteiini maustetaan aina ennen paistamista kautta ruskistamista, jotta periaatetaso se maku menee sinne sisälle, että tekeekö kesällä sitten marinaareita, miten sitä haluaakaan suolata, mutta mun periaate on se, että mä maustan aina pääproteiinit suolalla ja pippurilla aina ennen ruskistamista kautta. Kyllä, se on makuhan, se on hankala saada kypsään tuotteeseen enää sitten niin kuin sisälle, että siinä vaiheessa kun se on raaka, niin silloin sulla on vielä pystyt sitä maustamaan. Et mun mielestä aina kaikessa, jos vaikka tekee kastikkeita ja sanotaan, että ruskistaa kastikkeisiin, kastikkepohjaa tai muuta, niin siis mineraalisuola, ei mikään tämmönen niinku, mikä jurioituu, hieno merisuola, vaan ihan niinku laadukas mineraalisuola. Sitä aina vähän niinku joka vaiheessa, kun sä laitat sinne jotakin, niin kaikki on niinku ihan, ei niinku tönkkösuolattu, mutta pikkasen suolaa siinä. Kyllä. Niin se kaikki sitten, niinku, se imee sitten, tähän suolahan imee sitten niinku makuakin sieltä. Kyllä. Sitten vaikka niin sitten kastike siitä tulee pikkasen maukkaampi. Ei se ole iso ero, mutta kyllä. Se on ero kuitenkin. Mutta tämmöinen ihan kysymys nytten. Klassinen gastronomia leikatulle pinnalle, ei kastiketta ja suola. Kun sä leikkaat Focus d'Or-kilpailussa sun vanin, sä et varmaan laita siihen leikatulle lihapinnalle mitään suolaa. Se on niin kuin siinä se, jotta se on perfect ja kaunis tuomariston edelleen. Se pitää olla niin hyvä valmiiksi makuinen se liha, eikö niin? Se vähän riippuu. Onko se, että sun kastike ja liha on niin hyvä kombinaatio, niin, että sä laitat sen jo valmiiksi siihen päälle, että sitä ei ole mahdollisuutta syödä muulla tavalla kuin sen kanssa. Kyllä, kyllä. Riippuu ihan miten haluaa sen. Kyllä ei siellä ole mitään semmoista, niinku, noi on mielipidejuttuja, ei siellä niin mitään just sääntöä ole sillä tavalla siinä okay suhteen. Totta kai, mä oon vähän vanhempi kuin sinä. Niin kyllä. Vähän vanhempi. Lyödään liha tänne pannuun. Me voitaisiin katsoa, että meillä on valmiit kamat tuohon seuraavaan vaiheeseen. Joo, eli meillä on toi sitruuna, sit voidaan raastaa vähän vielä kuorta. Joo, very good. Oletko microplane lisää? Microplane, meikö se muuten tiskin puolelle? Se on täällä. Tossa. Sit meillä oli jauhettua neilikkaa, kuivattua persiliaa ja pankojauhoa. Jos haluat laittaa sen sitruunakuoren, joo, ja sitten tosta teelusikallisen ja teelusikallisen sinne okay kulhoon. Mä laitan tosta samalla vielä noin meidän korintit likoomaan. Very good, very good. Nämä on hyviä raastimia nämä tämmöset, niin kuin, mitkä koskaan käsiraastilta, mutta näillä on hyviä. On sitten parmesaani ja sitruuna, mitä vaan niin raahtaa, niin nämä on tosi hyviä ja näppäriä. Helppo pitää puhtana ja ehkä myöskin vähän sormiystävällisiä, mutta legendaariset niin keittiöt on mummo raastimit. No kyllä mummo raastimellakin on paikkansa. On, totta kai. Paikkansa. Me on musta tuntuu, että me ollaan aina noihin kilpailuihin Suomen joukkue aina ottanut sen mummo raastimen mukaan jotain työvaihetta varten. Ja jotenkin siitä ei vaan niin pääse eroon.
Niin kuin se sanonta menee, classics never die. Just näin, just näin. Sitten T-lusikka neilikkaa vai? Joo, T-lusikka neilikkaa sinne. Kohta kuuluu se kohta. Oho. Opa. Ja sen jälkeen... Oho. Äijä on isot lusikat. Meillä on Turussa kaikki iso. Onko tää huono nyt vai? Ei, se on hyvä. Se on hyvä. Hyvä kurkela. Joo, meillä on Turussa, mä en sano sitä ravintola nimeenä, koska kurkela menee hermos, mutta meillä on dry age kaappi, meillä oli siellä semmoinen seitsemän viikon kiertojärjestelmä, systeemi. Se on dry age liha pitää ehkä vähän, korjaanko mä väärässä, mutta ehkä voisiko sanoa vähän kokeneempi syöjä, se on pikkasen semmoinen pähkinäinen, intensiivisempi, voisiko se olla semmoinen vähän, miten mä kuvailisin, ehkä se pähkinäisempi maku. Sehän voi olla ihan niin kuin oikeastaan, riippuu ihan siitä, että kuinka pitkään se on. Kypsynyt välillä se voi olla semmoinen niin kuin sini, joo. Turkulainen teelusikka. Ajattu turkulainen teelusikka. Välillähän se voi olla jopa semmoinen niin kuin sinihomejuustomainen se maku, että kyllä siinäkin tulee myös raja vastaan, että joskus se on vaan sitten niin kuin... Kyllä. Hei, paljon Disoni. Näppylä Dison. Näppylä Dison. Laitetaan hei puoli purkkiista majoneesia. Sitten kaksi ruokalusikallista maille Disoni. Elikkä ei, kun tonne, se otetaan nää nyt erillisestä kulhosta. Jee, jee. Hyvä, kun kysyit, ettei mennyt tässä? Ihan Laitanko mä vähän salteen pepa tänne? Mä asutan myöhemmin. Oho. Mä rupean vähän innostumaan tästä. Hold your horses. Onko se tyytyväinen tähän nyt? Joo. Mutta dry aged liha, niin kun, en tiedä, en halua ottaa kantaa, mutta menikö se vähän jo, niitä kaappeja on, mutta se on aika työläs tällainen niin kuin ravintoloitsijan kannalta, että saa sitä lihaa, se on 7 viikon kierto oli meillä, ja sitten ennen kaikkea se kilohinta nousi, ai että nätti, nyt kannattaa herra kuvaa tätä lähikuvaa. Oliko pari ruokalusikkaa, tämmönen? Joo. Tai kaksi? Kyllä, ja sitten puoli purkkiä tuo Helmassi majoneesi sinne. Mutta parhaimmillaan kyllä dry aged liha on se vaan hyvä. Onhan se hyvää. Kyllä se niinku pääsee se lihan se oma maku siinä sit oikeuksiinsa. Ei tarvi oikeastaan juurikaan mitään muuta siihen. Kyllä. Sitä ei myöskään tarvi syödä mun mielestä hirveen paljon semmoista lihaa, eikä ei se pystykään. Se on vähän kuitenkin, siinä on niin paljon luonnetta. Kyllä. Sit saadaan myös sitä lihan kulutustakin. Tommosella laatulihalla ehkä vähän. Mitä sä sanot, Juha, äijä on niinku ruoan huipulla ja elää sitä elämää, niin seuraava trendi, se maailman ärsyy, mikä seuraava ruokatrendi? Mikä tulee seuraava? Vaikea sanoa. Espanja on niinku nähty, nynurdikki on nähty. Kyllä siis ihan semmonen selkeä mun mielestä tullut jo, niin tietyllä tapaa ehkä joku semmonen niinku, voisiko te sanoa retro, eli tommonen se niinku, siis klassinen ranskalainen ruoka tulee mun mielestä aika kovaa vauhtia takaisin. Tullu jo, et onko se jopa niinku, et se ei oo enää se seuraava trendi. Niin, okei. Okay. Nyt kato, kun mä oon laittamassa uutta ravintila, mä laitin ihan niinku kahdestaan tässä ollaan, niin kyllä sen takia on trendejä. Joo. Joo, maut ja marinaadit jäävät lihanpinta. Joo, kyllä lihanpinta silti maustuu siinä. Että joo, paljon käytetään näitä, puhutaan niin kuin dry rubeja. Maku menee kumminkin, jos mä katson mitä me tehdään, laitetaan vaikka pyöritä. Meillä on vaikka 40 kiloa karitana antrikoita, pitää saada maustua. Me laitetaan timjamia, laakerilehteä, katajamaria ja sitruunakuorta, jotta me saadaan siihen pintaa. Ja sen jälkeen me kypsynetään tosi hyvää makuisessa liemessä. Ja dry rubit on ehkä tuohon grilliruokaan ja muuta, ne paahtuu ja sivellä siihen pintaan. Että maustamiskeinoja on aika paljon. Niiden kanssa voi fiilistellä, mutta mä sanoisin näin, että... Kyllä se marinaadi kyllä sekin ajaa niin kuin asiansa. Tai koska, että jos vaikka itse muistan, me käytettiin 2019, kun oli assistentin roolissa noissa mukusekisoissa, niin meillä oli raaka-aineena siellä... Käytettiin vasikan munuaisia, niin siinä kyllä huomasi sen, että
jos oli aikaisemmin ollut sitä mieltä, että tuommoinen marinointi on hyvemmässä, että on turhaa, että se ei mausta sitä mitenkään eikä tee mitään sille ruoalle, niin kyllä se, joka sanoo niin, niin on niin väärässä kuin olla voi, koska se munuainen oli syömäkelvotonta ennen sitä marinointia, ja sitten kun se marinoitiin ja valmistettiin oikein, niin se oli yksi parhaimpia asioita, mitä oli maistanut pitkään aikaa. Joo, kyllä. Kun tavallaan marinointikeinoja on vaikka mitä, että onko se niin kuin yönnöllinen, mutta ehkä sen suolan kanssa kannattaa olla varovainen. Mä vastaan tuohon kysymykseen, ei, mulla on näitä vanhoja, kun mä en enää kehity, mulla on samat läpät aina. Kyllä se systeemi menee niin, että mausta ja maista. Et sun pitää maistaa sitä ruokaa vähän niin kuin koko ajan sen tekemisen aikana ja myöskin nähdä, miten se ruoka tekeytyy. Et joo, näppituntuma, totta kai me laitetaan ne perussuolet ja maut, mutta mulla kyllä nyt on tuommoinen 30 vuoden kokemus. Mä vähän tiedän, paljonko laitetaan graavikalaan suolaa tai paljonko pihvien pinta laitetaan suolaa. Ties mikä kape? No. Unohdettiin yksi juttu. No. Maistopussi. Haluatko nappaa sieltä se meidän muuten toi kuivuu toi possu ihan anteeks. Äijällä on siinä viini päähän. Mulla on ihan sunnuntai fiiliksissä jo, tiiäksä. Äijä on Lyonissa jo. Joo. Hyödäkö ne paistit? 185 kiertoa ilman riittääks. Pitääkö löydä vähän? Laitetaanks? Me voidaan laittaa vaikka 5 astetta lisää meille tänne, niin mutta kotona voidaan sitten mennä sillä reseptin mukaisen lämpötilalla ja joo, niillä lämmöillä, mitä siellä reseptissä lukee, niin päästään. Laitetaan tää meidän liha vielä tänne paistopussiin. Oliko siellä joku aika tähän? Mä laitan nyt 20 minuutin kello ja lähdetään siitä liikenteeseen. Laitanko ne tuonne tuon alle? Joo. Eli 20 niin, minuuttia. Joo, mä en vielä tökkää siihen mittariin sisään, koska muuten käy niin, että sieltä lähtee ehkä nesteet tulee ulos. Very good, very good. Yes. Sitten meillä on täällä nämä rasvat pannussa. Hyvät voit, ei heitetä niitä hukkaa. Laitetaan toi pankojauho sinne joukkoon. Niin kuin näkyy, niin mä käytän tästä tätä ihan lusikkaa tässä sekoittelussa tässä metallista. Joo. Ja yleensähän ei saa käyttää paistinpannu. Jos on vaikka teflonpannu, niin sehän menee pinnoita ihan pilalle. Mutta tämmöisessä hiiliteräspannussa ei ole mitään väliä. Joo. Tämähän on ihan niin kuin ei tälle käy mitään. Tää kestää kyllä niin kovempaakin käyttöä. Että. Joo, ja tuohon mä sanoisin noihin pannuihin, että kyllä mun isä aikoinaan opetti mulle, että hyvä ja halpa, ne on niin kuin kaksi eri kauppaa. Että kyllä. Satsatkaa niin kuin veitsiin, puiseen työlautaan, hyvään paistinpannu, niin uskokaa tällä kertaa kotikokkaaminen tai ammattikokkaaminen paljon kivempää kuin vehkeetön koneksi. On hyvä, terävä, oma henkilökohtainen veitsi, kunnon paksu, puinen työlauta, hyvät pannut ja sen jälkeen se kokkaaminen 100 kertaa kivempaa. Kyllä. Ja helpompaa. Onko se hänes? Ei se vielä ole ihan paahtunut. Sä oot liian hätäinen. Hätäinen turkulaispoika. Mitä sä reenat huomenna? Onko huomenna vapaapäivä vai käytte? Huomenna on vapaapäivä onneksi. Nukun pitkään ja kato yhden jakson jotain sarjaa. Mitä sarjaa sä katot? En tiedä vielä mitä. Ei ole viime aikoina hirveästi ehtinyt sarjoja katsella. Nyt on onneksi vapaapäivä. Pieni semmonen niin kuin hengähdys ennen kuin ruvetaan nyt tosiaan ensi viikolla sitä kelloharjoittelua tekemään. Niin. Mutta teillä on niin kuin tuotteistus ja reseptiikka on niin kuin valmi. Nyt te vaan reenaatte niin kuin sitä äksisimäistä toimintaa. Joo, siis kyllä me siis niin kuin siinä edelleen sen aikana vielä tehdään niin kuin pieniä
semmoisia muutoksia, että ihan sen takia, että koska me ei ole ikinä vielä tehty sitä koko niin kuin juoksutusta alusta loppuun ajan kanssa, niin se vaikuttaa sitten reseptiikkaankin, tulee jonkun verran vaikuttaa. Kyllä, kyllä. Ja sitten niin raaka-aineet, vaikka se kurpitsa, niin sitä ranskalaista kurpitsaa, mitä me käytetään siellä kisoissa, niin ei ole vielä ihan hirveästi päästy käyttämään. Niin, niin. Saatiin vasta tuossa vielä, vasta puolitoista viikkoa sitten saatiin ekat semmoiset ranskalaiset kurpitsat, niin se reseptiikka, niin kuin siellä pienet asiat kehittyy ja vaihtuu, mutta niin kuin se on pääpiirteittäin, se on valmiina. Katsojille, ketkä ei ole vielä, se kilpailija tuo pokus, missä vaikea, no hellan tällä puolella. Ja tuolla puolella tavallaan kameroima selkäpäin on niin kuin coach ja kapteeni, ja sillä on 100 kelloa tuossa ja monta paperislaidia. Niillä on nykyään samanlainen pädi. Ai niin joo. Silloin kun mä kilpailin, oli vaan paperilappoja ja ylivivastussia. Mutta pointtina siinä, että Juha keskittyy vaan kilpailuun, ja coachi pitää susta huolen. Ja kello, että vetää varmaan sitten misalistasta yli, että tämä on tehty check. Puhutaan sieltä komentoja, että mitä seuraavaksi tehdään. Meillä ei oo, me pyritään siellä keittiössä siihen, että meillä ei ole mitään fyysistä paperista listaa siinä. Kyllä. Ja ainoa myös se tulisi selkärangasta se tekeminen. Joo, kyllä kyllä. Toi kokkiuranin aloittamiseen. No, mulla se ei ole lähtenyt mistään, koska se oli ainut koulu, mihin mä pääsin kokkikouluun ja lukion jälkeen. Että mä jouduin kokkikouluun, koska mä luulin, että mä olen suuri ja mahtava Turun palloseura, kallis palkka, se laita hyökkäin. Mä pääsin kokkikouluun, mutta ehkä mä oon tehnyt semmoisen taas tämmöinen elämänoppi sinne, jos siellä on nuoria katselijoita, kuuntelijoita, kokkoja. Mä oon 28-vuotiaana vasta päättänyt, että mä alan jollakin tavalla tosissaan funtsimaan, etsimään, aloittamaan tätä kokkiuraa. 28-vuotiaana muutin Turusta Helsinkiin. Ensimmäinen työpaikka oli Radisson Sas Plaza ja siitä muutama kuukausi meni sitten Savoihin duuniin. Se innostus on tullut mulla niinku kokemuksen duunikaverit, missä ympäristössä on kasvanut. Niin mulla on se tullut tämmöisen iäniä kokemuksen myötä, mutta en ole niinku 3-vuotiaana sanonut, että mä oon tehnyt ensimmäisen tryffelimunakkaan. Joo, ei melkään himas paljon tryffelimunakkaita tänne. Sitten tänne menee nämä persiliat ja sitruunankuoret. Neilikat, mitä se tossa mulle misaili äsken valmiiksi. Aika hyvä näköinen. Eikö se on hyvä näköinen. Saadaan tuohon possuunkin vähän tuommoista rapeutta. Että ei kuitenkaan niin kuin uunituksen jälkeen, niin se ei. Me halutaan pitää se mehukkaana, niin koitetaan tuoda se rapeus sitten jollain muulta vaan. Kyllä. Ja tuohon voi käyttää mitä muita joulullisia mausta. Mä sanoin, että kaneli ehkä vähän eksoottinen, mutta kun käytätte fiilistelet, että tavallaan uusia mausteita, makuyhdistelmiä, olkaa alussa ehkä kannattaa olla niin varovaisen, kun se lataa teille ruokalusikoista neilikkö. Mutta täällä keittiössä on niin tuoksu on huumaava ja tuo rapeus ja väri näyttää niin superhienolta. Ekat folion odottaa. No, jos ei ole kiertoilmaa, jos on vielä olemassa semmoisia uuneja, missä ei ole kiertoilmaa, niin se ei silloin väliä. Kypsennysaika vaan vähän pitää. Mä sanoisin, että tuommoinen possun ulkofile 200-asteinen kiertoilma, niin sinne kannattaa varmaan laittaa 10 minuuttia lisää, semmoinen puolisen tuntia. Mutta kuten sanoin, se pitää testata tuntea, kun aina kysytään vaikka grillivinkä. Tunne uunisi, tunne grillisi, paljonko se niin ottaa siellä aikaa. Mutta tasalämpöuuni on jonkun verran hitaampi kuin kiertoilmauuni. Niin, näissä resepteissä on vähän semmoinen, niin kuin, että vaikka kuinka tarkan reseptiä sä kirjoitat, niin mun mielestä reseptit on aina, ne on semmosia niin kuin ohjenuoria, mutta ne ei ole mitenkään niin kuin kiveen hakattuja ne reseptit, että ne aina vähän just sen mukaan, että millainen laitteisto on käytössä yömmässä, sen mukaan ne vähän sitten elää. Joo, nimimerkillä elokuussa, kun tein yhden kokkikouluun, niin 3 kertaa poltin noin kookosastutuuni, kun oli vähän sähäkämpi uusi uuni, niin se oli niin kuin semmoinen. Mut sain paahdettua kookoslastut, mutta 3. kerralla. Oli kumminkin niinkin haasteellinen tehtävä kuin paahdettuja kookoslastuja, niin sellaista. Pitäisikö meidän Kape nyppii vähän kirveliä tuolta kaapista? Kirveli deko? Joo. Sehän sopii mulle. Noni. Maartis on kattu meiltä kypsiä. Niistä lähtee kivasti menee sormi läpi, kun vähän painelee ja pinjansiemenetkin on paahtunut. Ja tuoksu on superhyvä. Tuoksu on superhyvä. Kyllä. Sitten me yhdistetään ne täällä kulhossa tämän leikatun omenan kanssa.
kirvelideko. Täältä pesee. Sähän oot vanha kirvelinyppiä. No, mä oon vuodesta 2005 ollut Savoiluukulla, niin mä oon muutama kirvelinyppinyt he. Nykyäänhän ei hirveesti noita yrttejä enää nypitä. Kaikki tulee niissä bokseissa vaan valmiina. Et ei muuta kuin kukkapaketti auki. Mä en tykkää niistä. Etkö? Menny pitää edelleen. Mä en tykkää niistä. Niin, sä et tykkää, kun ne on niin kalliita, sä oot yrittäjä. No, mä oon yrittäjä. Sulla on helppo, kun sulla on täällä. Kato, mitkä sponssit meillä on täällä koko päivä. No joo, mutta se, ehkä se yrtti homma on semmoinen, että ehkä siihen mun filosofian, että antaa sen ruoan puhua puolesta. Jos me nyt on joku kirveli tai lehti persillä siellä, se ehkä tuo enemmän semmoisen visuaalisen jutun sinne kuin sen maullisen jutun. Mutta kyllä ruoka pitää olla mun mielestä aina viimeisteltyä. Väitätkö sä, että ne orvoket ei tuo siihen mitään makua vai? No, kun se maksaa sitten se, mikä se maksaa, niin. Mutta riippuu myöskin ruoasta, että paljon myöskin ruokaa suunnitellaan sen mukaan, mihin laitetaan, että mistä orvokka niin laitetaan. No, vähän isomman kulhon tähän itselleni, niin hankala sekoittaa. Okidoki. Jolle ei ole kirveliä kaupassa, mä sanoin, kuta eikö niin, Juhana, tämä meille niin sanottu deko kautta koristeyrtti lehti persille ja ehkä voisiko sanoa, paras mahdollinen sopii possulle. Voi sitä fiilistellä, mikä sopii niin kuin possun kanssa, meirami, oregano, vaikka kynteli. Kyllähän tillikin sopii possulle. No tillikin sopii. Että ehkä semmoinen kotiruolaitto, uskokaa tuoreiden yrttien käyttöön. Vain taivas on rajana, mikä makumaailma sinne sopii. Mutta mä sanon, sillä saa ruokiin paljon makua ja ennen kaikkea visuaalisuutta. Kyllä. Okidoki kurkela. Deko yrtit. Tehdäänkö me taas omat annokset? Kyllä me tehdään. Meillä on hetki toi possu tuo vielä hengailee uunissa, että saadaan se kypsäksi. Okidoki. Possu hengaa siellä. Kyllä. Tuliko hyvä makuinen tästä? Kyllähän se maartisokka, pinjansieme, omena. Eihän se on ensimmäinen tommonen Ai kokonaisuus ratkaisee. Hyvä. Jaha. Meillä on loppusuoralla, eikö sulla? No me ollaan loppusuoralla. Pitäisikö meidän ottaa nämä meidän klafutekset tässä välissä tohon tiskille ja katsoa vähän. Otetaan. Tehdäänkö me ne vaikka valmiiksi nyt? Tehdään vaan. Mä voin katsoa sen kermavaarallun tikkiin, niin. Joo. Me voisi saa jätskit. Mä en tee köneliä, koska mä en osaa tehdä sitä. Mä et osaa tehdä. Mä myönnän sen suoraan, mutta mä voin vivätä kermavaaro sulle. Ja klafutista käytiin, että massan voi tehdä etukäteen valmiiksi, kunhan muista sekoittaa kautta porata kautta veivata vatkaimen kanssa sen uudelleen tasaiseksi. Mitkä marjat käy siihen vaan, eikö niin? Ihan mitkä vaan. Että kesällä ehkä... Ehkä käyttäisi jotain semmosia, tiedätkö, missä on kuitenkin vähän enemmän makua, niin kuin mustikat, karpalot, vadelmat. Mansikka on vähän semmonen, siinä on makua joo, mutta mansikka on ehkä parhaimmillaan sitten jossain muussa kuin tuolla klaputeksen sisällä. Kermavaahtoa voi maustaa ihan miten haluaa. Tännehän voi laittaa sitruunankuorta, jouluisia makuja, kanelia, miksei inkiväärikin. Ties mikä on oudo asia, mitä on laittanut kermavaahdon joukkoon. No. Muistan eräässä vanhassa työpaikassa laitettiin kuivattua perunan kuorta semmoisena jauheena. Se oli outo. Ja monta tähteä sillä ravintolalla oli? No, sillä oli yksi tähti. Että Kyllä vaan. Kyllä. No se ei ollut Jarmo Vähäsavo. Ei ollut Vähäsavo, joka laittoi Mut joo, se oli outo, mutta se toimi kyllä. Kaiken vaikka kuinka skeptinen olikin. Niin... Aika herkullinen äijä jätskin. Eiks niin? Hetken kun pitää tuolla jääkaapissa, niin tulee tämmönen kiva pehmeä, saa helposti pallot käännettyä sieltä. Meillä ei tohon mitään, meillä ei mitään. Teeks mä sit köllin, jos sä et osaa tehdä? Sä teet köllin, koska mä en tee. Koska se on niin nolo, kun meillä on muutama tuhat ihminen tuolla. Mä otan vähän lasin punkkua, Örppi punkkua, niin tessä. Mä voin kyllä syödä sen jälkkäri sitten. Joo. Mä oon pikku paineen muuten tullut tähän näin. Nyt katsotaan sitten. Nyt katsotaan sitten kurkia. Kato. Tossa se hikikarpalo on. Katsotaan miten kaverin käy.
Aika nätti lähti. Kyllä se sieltä heilahti. Vedätkö sä? Mä voin vetää tuosta kermavahdosta. Ei ole kuin haarukoita enää puhtaa. Mä vedän täältä. Mä vedän kurkella. Mun lähtee tää mun jäätelö vaan pakoon täältä. Heti kun mä saan kuumaa veden täältä vaan, niin täältä pesee. Klahutit on siinä. Hedelmiä voi vaihtaa vaikka kuinka paljon, eiks niin kuin me puhuttiinkin se jo. Jätskiä voi fiilistellä, mitä jätskiäkinä onkaan. Ja tämmönen kylmän ja lämpimän liitto. Eiks kyllä. Niin? Elikkä joo, kotona nää kannattaa ihan ehdottomasti tarjota lämpimänä nää klahutit vielä ja jäätelyä sit siihen kylkeen. Okei, äijä rupes soittaa suuta. Kerma vahtoi kylli. Sä valehtelit, sä et osaa. Näytit ihan huonoa. No ei ookaan. Tuonne ei saisi tulla tuota huippua vaan, mutta... Mitä katsoa, mitä sinne linssissä. Onneksi on turkulaiset kuvaa. En mä osaa kermavahosta vääntää. Hyvä, kun lähtee edes metanata. Aika samanlainen, hei! Mm. Me vaan tiiminä vedetään. Ollaanko me käytössä samat koulut? Näköjään. Onko näitä ylimääräisiä? Voiko maistaa? Vai meneekö ne kaikki kuvauksiin? Miks me löydän ne tuonne kuvauksiin? No niin, syödään nämä kaksi tästä myöhemmin. Syödään ne myöhemmin sitten jo. Mitä meillä se on possukello? Meillä on 6 minuuttia vielä tossa. Sitten se pitäisi ehkä pikku hetki antaa vetäytyä. Mutta tsekataan tässä välissä vielä vähän tuon lämpötilaa, mitä se sanoo. Mikä se on ikuisuuskeskustelu, sitten meillä on lakipykälä. Mihin sä vedät possun file? Mihin mä vedän possun file? Niin. No siis mä vedän sen kyllä niinku, jos ihan rehellisiä ollaan. On nyt rehellinen, tässä ollaan kahdestaan, kukaan muu ei kuule tässä. Kukaan muu ei kuule. Mikit on pois päältä. Jos sä et kellekään kerro tätä. Ei. Kyllä mä sen jätän semmoseen niinku, ainakin alle 60. Ihan siinä niinku 60 niin paikkeille, koska niinku kyllä se vaan, vaikka mitä se sanoo se laki, Kotona voidaan kypsentää se. Ei kuule, mitä katsoo. Kotona voidaan kypsentää pidemmälle se. Otetaan tää liha täältä metoon nyt. Joo. Hetkeksi. Vielä. Se on sellainen kysymys toi possun fileen. Siinähän on se trikiini. Siinähän on se trikiini juttu, mistä se niinku lähtee, mutta sit kun ei suomalaisessa possussa oikein niinku oo trikiiniä. Ei. Se on mahdollista joo, mutta et on, mut ei siinä kyllä oo. On niin kuin, aika harvasti tulee niin kuin niitä niin vastaan. Mutta kyllä, niin kyllä niitä kannattaa sitten, jos yhtään tuommoisista asioista niin kuin spennaa, niin sitten kannattaa kyllä noudattaa niin todellakin niitä. Mutta mä sanoisin, että kyllä siellä 60... Me ei missään nimessä sanota tässä Kapen kanssa, että pitäisi kypsentää possu sinne ei, alle 60. Ei, kun mä haluan herättää siihen keskustelua, että kun ollaan puhuttu tänään paljon kypsyksistä, ajoista, uuneista, kiertoilma, tasalämpö. Niin mä sanoisin niin, että ennemmin sitten niin kuin haatan, jätätkö sä kotona sen 60 ja veto, laitatko se 62, mutta kyllä mä sanoisin, kun se possu alkaa mennä sinne yli 70, niin kyllä se voi pikkasen olla kuivaa. Onhan se kuivaa. Kyllä se on niin kuin... Varsinkin kun meillä on kumminkin, voisiko sanoa maailman puhtain maa, maailman puhtaimmat, terveellisimmät, parhaat niin kuin possut, niin kokeilkaa. Sama juttu se on kananmunissakin, jos mietit, että jos mennään Pohjoismaan ulkopuolelle, niin aika harvoin niin kuin raakoja kananmunia keltuaisiin ylmässä tarjotaan, mutta täällähän se on ihan, niin kuin, ihan perusjuttu. Joo, kyllä. Et ihan yhtä puhdas se meidän lihakin on, mutta sitten ymmärrän, se on taas... Kyllä. Ne on taas sitten kyllä syystäkin tehty ne säädökset. Niin. Ja tänään me keitettiin kananmunia 8 minuuttia, ehkä joku semmoinen klassinen on se 7 minuutin kananmuna, 9 minuuttia rupeaa sitten menee vähän kovaksi keltuainen jo, mutta mun pointti ja kommentti on siinä se, että kun rakastatte ruoanlaittoa, niin miettikää niitä aikoja ja kypsyyksiä. Ehkä paras keskustelu on tietenkin suomalainen lohi, että mihin kypsyyteen se vedät. Mä sanoin, että kun te vedätte kotimaisen upeen valkoisen tai punaisen kalan yli 50 asteen, ne valkoiset alkaa tulla sieltä pois, että opeteltaisiin syömään semmoista
medium plus plus kalaa, mikä on läpikuultavan kaunista, ja sama possusta, et jätäkö se 60-62 sisälämpötilan, jos se oli uunissa nyt 20 minuuttia, voiko se ensi kerralla olla 18 minuuttia, vai onko se summa on mukaan 22 minuuttia se paras? Niin, jos miettii vaikka sitä, että minkä takia se ravintolassa se liha on niin paljon murempaa ja parempaa, niin yleensä ne on niistä lämpötiloista. Kyllä. Johtuu ja vetäytyminen. Ja vetäytyminen, kyllä. Se, mitä me tässä tälläkin hetkellä nyt tuolle possulle tapahtuu. Annetaan se olla ihan rauhassa hetki vielä tuossa. Ja voidaan laittaa tämä meidän lämmin salaatti tuohon valmiiksi lautaselle odottamaan. Maartis, onko aina hyvä? Joo. Aina hyvä. Ota siitä pappa vai? Joo. Sitten vähän tää majoneesia tonne. Ja... Ai että. Mä laitan vielä. Mä tein eri annoksen kuin sä. Mä tein erilaisen annoksen kuin sinä. Niinkö? Et saa rakata katsojille tuolta. Niin sulla on se kurpitsa tulee sinne, eikö niin? Täh? Sulla on se kurpitsapihvi siihen. Kurpitsa, joo. Loppu läpistä sen verran, että eikö niin, että tämä on heti tämän liven jälkeen tallentena nähtävissä siellä K-City-Marketissa YouTube-kanavalla. Kyllä. Ja meillä on ollut tänään maaginen määrä yhteistyökumppaneita ja meillä on ollut niin superhikiva 2-tuntinen. Ja jos joku nyt vietti, mitä tekisi tammikuussa, niin siitä sitten lentolippuja Lyoniin ja kannustamako. Kannattaa muuten olla sitten... Pistää vähän vauhtia ennen lippujen varaamisessa, että siellä on aika, siellä on niin sanotusti tupa täynnä kuulemma. Häkki täynnä? Joo. Se kuuluu se moukarihäkki täynnä. Mä oon 2 kertaa ollut katsoa Pokusen, siellä on kyllä mieletön meteli ja meininki. No onhan se niinku ihan sellainen, että jos yhtään kiinnostaa, niin. Kyllä vaikka itse se ekan kerran kun näki, niin kyllä se oli ihan niin kuin olisi uskoon tullut. Paistobusseista sen verran voisi sanoa, että kun possun ulkofilo on aika rasvaton, niin kun meillä oli hyvä ruskistettu paistopinta siinä, niin tuohon paistobussin suojaista tai mehukkuusta tai muuta, niin Kyllä. Käyttäkää, miettikää, loistava uutuus, niin antakaa mennä vaan. Onko se toinen mulle? Otan täältä yhdestä meille molemmille leikkaa. Sä voit vaikka jatkaa leikkaa, missä sä haluat. Vedään mun sitten joku sellainen kiva slice. Ai että. On se mehukasta. Tää on mulle. Tää on kurkella mulle. Sä et enempää tarvi. No mä otan tänne pienen pruuvin, onko sulla tarpeeksi suolaa tässä? Maustetaan vielä toi. Kyllä mä tiedäks tämmöses maustasin vielä tän leikkuun. On hyvä. Eikö se ole täydellinen? Vedätkö se mulle? Joo. Se on jämät. Kurkelaa. Kyllä nämä nuoret, kun ne kouluttaa vanhaa pappaa aina, niin... Ai miten mehukas, nyt herran kuvaaja, niin... Se nousi tuossa tuommoiseen 60 tuossa vetäytyessä, että kypsä se on. Oho! Mä nyt eri kuin lähti tästä kermavarsista toi kyllä. Onko se liian paljon vai? No ei oo. Voiko majoneesi olla liikaa? Ei. Kommentoikaa nyt joku sinne, voiko majoneesi olla ikinä liikaa? Sitten pappa vähän vauhtii siihen, ne jäätelöt sulaa täällä. Onko jäätelöt sulaa? Joo. Hinoin poika sulle. Mä otan täältä vähän maikkaria. No niin. Sitä krastia. Siinä on kapea ja siinä on mun possu. Samoista misoista aika erinäköiset tuli. Joo. Tuli molemmat näyttää herkulla siltä. Molempia lähtisin syömään. Kyllä. Sitten on jos hyvä. Siirretään tää. Sä voit maistella tätä. Ai nyt saa maistaa. Nyt saa maistaa joo. Ja sit siinä on se meidän joulun menu. Löytyykin sitten tästä. Näin, lautaselta. Ja se oli meidän live-kello, se loppui nyt.
Oliko näin? No ei. Menikö tänään 2 tuntia? Ei ollut. Me jäänyt, kato. Enää jää 10 minuuttia. 11 minuuttia. Ai että, nyt syödään. Miss meillä on vehkeä? Maistellaanko? Maistellaan. Yes. Herra on hyvä. Pidän tästä tätä pellin pois, ne ei oo ihan... Että. Nyt saa mennä. Joo. Jos kuvaat samaan samaista. Ai kuolat valuu siellä. Okki doukki. On muuten pehmeitä. Superhyvä. Superhyvä. Tää on hyvä. Mä en tiedä mitä mieltä sä oot, mä oon ite niinku suuri sillin fani. Mä voisin syödä niinku silliä ja perunaa ja voita. Niinku ihan joka päivä kyllästymätty siihen. Mä en ole mikään sillifriikki, mutta maistetaan nyt tätä. Mikä se jouluna menee ja... Joo, joo. On hyvä. Eikö? No. Teekö me ottaa pienet bisset vielä vai? No. Ties mitä. Se on nyt sun homma. Mä kaudan viini. Se on sun homma toi bissen homma. Mitä sä meinas tehdä joulu? No. Mulla on semmonen ärsyttävä tilanne, että mä lähden mun poikien kanssa Miamiin. Et sanoin sen nyt ääneen. Toi jotain tuliaisiin. Mä pikku apa. Joo. Mahtavaa. Oli kiva 2 tuntia. Oli. Kiitos paljon. Ja ennen kaikkea tsemppiä sitten varmaan kaikki me toivotetaan Juhanille mega paljon onnea ja tsemppiä ja mitä sitten. Kaikki on ensimmäinen suomalainen voittaja. Ja sulla on aika pitkä kuukausi tulossa, vai meneekö sitä nopeasti? Veikka, että se menee aika nopeasti. Ainahan niinku sitä aikaa, musta tuntuu, että aina sitä aikaa voisi olla lisää. Ja niin. Ei se niinku ikinä sellainen. Eihän tommonen ikinä niinku valmis ole. Et ainahan rommassa kuvassa itsekin varmaan kisanneena niinku tiedät, että aina, se voi aina viedä pidemmälle ja kehittää ja lähteä jatkaa sitä. Että. Mä muistin silloin, kun reenattiin. Maajoukkueessa reenattiin 2 päivää putkeen. Ja sitten tuli meidän coachit ja opponoijat siihen kommentoimaan. Jos olisi ollut niin kova kokki, että sen opponoinnin jälkeen, kun ne tuotteet on heitetty roskikseen ja sä oot itkenyt siellä ja syönyt 2 päivää burana ja juonut vissyä, niin sen jälkeen pitäisi enää heti uudestaan. Sulla olisi ne ideat ja systeemi niin kuin mielessä ja muistissa, niin se olisi niin kuin hyvä. Pitäisikö me nyt kiittää? Syödäänkö me tässä vai kiitelläänkö me vai? On muuten pehmeätä possu. On pehmeätä possu. En mä sen tästä kypsemmäksi vetäisi missään nimessä. No sit se söisi. Mahtava maalitys. Joo. Ja sitä possuruoasta, omenat, artisokka ja muuta voi vaihtaa juureksiin. Mutta tämä krasti on aika hieno juttu, tämä pankojoukrasti. Sehän tässä tekee niinku joulusen. Joo. Niinku, siellä se tulee se. Kyllä. Sehän maistuu, tässä on kaikki, jos niinku maistat sitä, tässä on kaikki niinku joulukinkun maut. Sulla on sinapit siellä. Kyllä. Sulla tulee se neilikka siellä, possu. Joulukinkut se maistuu. Niin, ehkä semmoinen haastokautta ideapankki, että pitääkö aina olla se jäänykuinen kinkku, mutta... Me ei syödä kinkku enää niin kuin moneen vuoteen syöty himassa, että se on jotenkin semmoinen... Niin kuin, niin. Se on hirveä show, sitä jää aina. Niin, se on totta. Sama juttu, niin kuin, että kaikki tommoset niin kuin rosollit ja nää, niin... Kyllä me keskitytään niin kuin siihen, että me tehdään sitten enemmän semmoista... Niin kuin, siis vähemmän ruokaa, ei niin iso niin kuin semmoinen seisova, notkuva pöytä, vaan sitten tehdään niin kuin vähemmän ruokaa ja voidaan sitten keskittyä vaikka siihen laatuun ja niihin raaka-aineisiin enemmän, että muistan jo yhtenä jouluna vikateen korvaa ja toisena kyyhkä. Ja, mutta sellainen sitten, että, niinku, että se ei syödä itseemme sellainen ähky, että se on ihan niinku juhlaillallinen, mitä niinku saattaisi jossain ravintolassakin syömässä, mutta sitten, että se on kotona perheen kyllä kanssa. Mulla on semmoisia kommentteja vielä, että kun sä teet hyvää ruokaa itse, hyvistä raaka-aineista, mitä tänään on saatu kokata, että 3 ruokalainen meny, niin vaikka se ruoka on niin kuin syötyä ja sotkettua, niin se silti näyttää hyvälle. Mm. Ja kun se on kaunista laitettu, se on oikein tehtyä,
Niin edelleen tämä possuaros niin syötävän näköinen tai silleen, että ei mä haluan syödä tämän niin loppuun. Niin, se voi laittaa kylmää ja huomaan jatkaa sit siitä niin, kelmaa kyllä. päälle. Kyllä, kyllä. Ettei maistu tota, maitokin silliltä sit seuraavan päivän. Aivan, kyllä, kyllä. Okidoki. Loppuuko meillä aika nyt vai? Me ei kaikki juomi juomaan he. Pisseen vedettiin ja punkkuun vedettiin. Ja... Otetaan kotia. Joo. Mun puolesta tuo maaginen kiitos. Sain tulla tänne vierailemaan ja vielä kiva, kerrat. Kiva, kun tulit. Joo. Ja vielä kivempi, kun lähdet vai? Meillä jätetään siivoamisoma tänne. Mutta tota, tsemppiä seuraavan kuukauteen ja tuut tota noin, niin, pokali kainalossa sitten Adele viereen kotiin takaisin. Niin tota. Kyllä. Niin tota semmoista. Siihen pyritään. Ja muistakaa kokkailla. Reseptit tai raaka-aineet löytyy sieltä K-City-Marketin sivuilla. Ja kiitos, kun mä sain tulla. Kiitos K-City-Marketin, kiitos Juhani. Ei muuta kuin rauhallista, onnellista joulun odotusta. Let's keep on cooking ja muistakaa tehdä hyvää safkaa. Kiitos. Kiitos, moikka.